Jee. Mä oon Nissa Main. Nää on Kallio Aamuset. Viides jakso. Klangi. Viisi jaksoa takana. Big Bless. Ollut mega chilli. Kans käynnistyi uusi konseptisarja tai uusi ohjelmaosio. Mestoil. Käytiin just Petjan kaa P-Dog. Käytiin Petjan kaa kutosella. Siellä oli Kalle Kinoksen levyjulkkarit. Sitten oli Tohtori Ghetto ja Lyttä lämpäämässä. Niin käytiin ottaa vähän keikkareportaasia, kyselee jengit. Mitä kuuluu? Jengi oli aika haipeis. Oli hauskaa. Vähän oli ehkä liian aikas. Ehkä jos menisi myöhemmin, jengi olisi enemmän juuris ja enemmän hittaisi läppää. Mutta toi oli kyllä tosi kiva. Menkää tsekkaa toi. Tulos lisää varmasti keikkakoosteita. Ja siellä on kans niinku artistihaastattelut kans noilta, ketä esiintyi siellä. Mutta tosiaan, viides jakso. Mulla on tällä kertaa täällä vieraana Valde. Tuottaja Dude. Tuu lähemmäs mikkiin, homi, tai viedään mikki lähemmäs sulla. Sä saat itse päättää. Mä oon mestaa. Okay. Niin ei tarvi olla selkäkyyrys kans myöskään, tiedätkö? Mitä äijä, tervetuloa. Kiitos, mä. Mitä sä oot duunailu? Meikällä on ollut ihan hemmokiiran viikko meneillään. Äijä sattui erittäin hyvää vaiheeseen tän kysäseen, koska oliks tää se ainut vapaa päivä? Ei missään nimes. Mä oon tänäänkin herännyt studiolta. Mä oon nukkunut siinä kuuskulman studiolla Suvi lähes muutaman tunnin. Ja sit mä ollaan sessioitu Emman kanssa iltapäivällä ja kerkisin käydä himas vähän harjaa hiuksia. Katsoa, jos mä saatun tänään rupea rakentaa uutta studioa Albertin kadullekin. Ei joo, sä oot mennyt sinne. Who knows? Siinä sattuu olemaan semmonen, sä oot käynyt siinä vanhalla studiolla. Siinä Isorapa. Joo, YGS. Joo, on. Niin, siinä tapahtuu silleen, että mä siirretään se huone sen saman mestan toiseen spottiin, mikä on lempinimeltään Poikien huone, koska se Shoutout Pojat Kollektiive. No. Koska se on niiden vanha huone. Mikä on Pojat Kollektiive? Se on semmoinen, teki muutama vuosi sitten silleen porukalla musaa. Siinä on Leevi, siinä on Väinö, sitten siinä oli Susi. Voisi varmaan shoutouttaa niiden taiteilijanimetkin varmaan aiheessa, mutta olikohan niillä muita. Siis day-hommia. Ne teki musaa silleen niinku rappia ja Okei, pitää tsekkaa. Mennään ehkä ohi. Joo, kerkäs yhden vitsin hyvän projektin tekee. Mun yksi tosi rare TikTokki on niiden biisiä Aamu. Mä en edes shoutouttaa mun TikTokia, koska mä en oo postannut sinne yhtäkään videoa sen jälkeen. Ja tästä on 2 vuotta. Eikö se lähti niin hyvin, ettei tarvi enää midin puuttua? Tai en mä tiedä, anna sille tilaisuus, se on kyllä hauskaa, mä tykkään päivitellä kaikkea. Se kyllä on hauskaa, siis mä en mäkään kyllä TikTokia pistänyt pitkään aikaan, näkyy ne lain. Se on sika hauskaa tehdä sillä, kun niitä videoita. Joo. Hei, mua kiinnostaa kans, sä just sanoit, että sä oot ollut mega kiireinen, sä teet musaa, kyllä. Sä tuotat musaa. Aiemmin sä ootkaan sitten niinku räpännyt kans, mut nykyään sä tuotat musaa. Mitä kaikkea sä oot tuottanut viime aikoina, koska sen takia mä halusin sut tänne, koska musta tuntuu, että sä oot niinku nuoresti ja sitten huolimatta päässyt aika monen ihmisen kanssa ja touhuun ja ehkä aika monessa suunnassa. Sä oot, että sä oot joka paikassa koko ajan tuottamassa vaan niin. Eri studioilla. Joo. Mitä sä oot tehnyt viime aikoina? Aloitetaan vaikka siitä, yritetään saada siitä joku tiekki aikajanakki. Lähdetäänkö me just tästä päivästä? No, selataan silleen vuorokautta takaperin vaan, koska ei kun legit, koska niinku no siis viimeisen 24 tunnin aikaa just mä oon tehnyt silleen Emman levy, eli MA, joo. Tulevaa debyyttialbumia. Jos jengi ei tu, niinku jengi pitää tsekkaa se, koska siitä tulee niinku, kerro vähän maasta, siellä on muutama biisi ulkona, yksi oma biisi ja muutama Rekamin kaiksokki, ja se on Filderbergillä sainattuna, kuten Hazard, Bergi. Joka niin se on lausumisen väärin. Ei missään, oikein meni. Niin se, onko se lyhenne Bergi? Filderberg. Joo. On tosi huono ruottinkielisen sanojen kanssa, vaikka onkin Sipo Boys. Mutta toi Niin, Hazard Kanus on kanssa siellä, joo. Joka oli täällä käymässä. Shoutout Kalle. Joo, shoutout muuten Hazard tähän väliin. Äijä voitti Red Bullin se freestyle-kisa. Joo. Onneksi olkoon, tosi siistii. Voitto meni Herttoniemeen tällä kertaa. Se oli ihan sairas, se vitu Chaini. Se oli, mä näin sen Chainin viikonloppuna, mutta sillä ei ollut sitä sen, niinku, sitä sen lisäjuttua siinä. Mutta se oli nätti se Chaini. Ja onneksi olkoon kans Anselmille, mä katsoin sen vedot, oli hyvät vedot kyllä, ei tällä kertaa riittänyt voittoa, mutta oli kiva nähdä, että äijäkin pääsi osallistua. 2 Kalle Aamus ollut, tämä tyyppi oli osallistumassa. Jep.
joten shit is freestyle. No todellakin. Se freestyle-keissi täällä oli ihan sikahauska. Joo, joo, joo. Äijähän oli tuottamassa biittejä tai soittamassa biitteisiä silloin, mutta kyllä. Oli vähän kameran takana. Joo. Sen takia mä haluaisin ehkä antaa sulle just oman jakson, koska sä oot kiinnostava ihminen. Sä oot, kuten just puhut, sä sanoit äsken, sä oot tuottanut M.A.ta ja Emmaa ja te ootte niinku, ootteko te pidempään tehnyt yhdessä ja miten teidän niinku yhteistyö alkoi? Onko se niinku sen niinku NS-vakkari-tuottaja, että duunatte niinku yhdessä juttuja vai? Joo. Tehdään sillä kaikki se biisit on tehty yhdessä ja alusta asti ollaan tehty yhdessä sillä nyt 3 vuotta hiljalleen. Joo, joo, joo. Jotain tämmöstä. Ja sen kai me ollaan tehty se vissiin eka biisi. Eli ei ole mikään yhden yön aikana syntynyt hitti artisti. Että kyllä niinku niin. Kovaa duunia on painettu monta niin. Vuotta vai? Ei mikään indiscriptantti. Joo, joo, joo. Mut niin, siis 3 vuotta otti duunaillu. Joo, ja siis miten nämä vuodet menee? Mikä vuosi on? Korona, mä vannon koronan jälkeen mun vuodet tehtiin. Meni ihan vituiksi, tiedätkö? Mä oon koko ajan jengille sillä joo, 2 vuotta sitten, ja sit se oli oikeasti 2018. En mä tiedä. Mut kuitenkin, te ootte tässä hetken tehnyt ja levy on tuloillaan. Sä odot 2018 vuosi kyllä. Mitä silloin? Mä en tiedä, myös throwbackasi siihen jostain syystä yksi päivä. Tuliko silloin Kid Cudi ja Kanye levy? Joo. Se tuli silloin. Se oli se kuukausi, kun Kanye tuli 5 levyä. Joo, joo, joo. Siinä on inspiraatioheppu. Sä odot 2018. Ui vittu, näitkö tuli Kanyesta mieleen. Ei ole hetkeen varmaan niinku tullut puhuttua Kanyesta tyyliin. Se jotenkin niin sekoilee vaan koko ajan. Yeah. Niin vittu näitkö sillä oli Ku Klux Klan niinku huppu pääs lavalla. Joo. Semmoinen musta. Joo. Ihan mega fuck. Mulla tää Yeezy Gap huppari päällä. Niin joo, vittun paa. Siis, sillähän on nyt toi Rogue-era silleen meneillään. Ja siis koska sillä oli just se kuvio, että se pari vuotta sitten se luopui niistä kaikista. Se päätti irtisanoutua niistä kaikista isoista yhtiöistä. Niin. Silloin mä oon miettinyt, että Kanye on semmonen sananvapauden puolesta taistelija. Joo, joo. Sananvapauden puolesta puhuja. Jepä. Se on just se heppu, joka menee hurrikaani lähetykseen. Puhuu. Heittää jonkun. Vittu, George Bush doesn't care about black people, eikö se ole se? Joo, just ja sinne Mike Myers vieressä, se on vitun läppä. Se on kyllä läppä, joo. Se on vähän provosoija äijä. Mä en vaan oikein enää tiedä, mikä on niinku läppää ja mikä ei, tiedäkö. Niin. Se on vähän jatkunut aika pitkään, tiedäkö. Mä en usko, että musaa kai ei tullut niinku sillä loppujen lopuksi nyt liikaa. Niin, niin nythän sieltä tulee se levy Siva Della Sainenkaan. Venaat se? No joo. Just se show, missä sillä oli se huppujuttu, niin huppupääs, niin sehän oli nimenomaan sellainen kuuntelutilaisuus. Ja siis tuolla levyllähän meinas käydä ihan sairas juttu, että me puhutaan viitosti Kanyesta. Mutta ei se mitään. Mutta se jätkä on kyllä siis silleen niin kuin nimenomaan sellainen uranuurtaja. Että siis se meinas tuolla vitsi Siva Della Sainenkaan yhteislevylläkin myydä silleen kuuntelutilaisuus stadioneita ympäri maailman. Tiedätkö silleen, että kun joo, se Donda-levy, niin sehän järkkäsi silleen stadioneille ne kuuntelutilaisuudet. Joo, joo, joo. Ja ne oli niin kuin spektaakkeleet itse. Eli onko niillä niin kuin nyt tulos niin kuin stadion-kuuntelukierto. Se oli jossain vaiheessa jo semmoinen. Ja sitten tiedätkö, niitä ennakkojuttuja meinattiin lähteä myymään, mutta sitten ei myyty. Anyway, siis se heppu on himmeä heppu kuitenkin. Ja siis silleen, siis sä saa tehdä massia, sen mä sanon. Joo, ja silleen kirjaimellisesti niin kuin, mun eniten kuunneltu artisti koko elämässäni ainakin. Silleen, joo, että sitä mä oon seurannut, tiedätkö, siitä asti, kun mä oon penska. Niin kuin silleen, että ekalla MP3-soittimella on ihan ehdottomasti ollut Touch the Sky. Ja onks Kanye inspiroinut ja tuottaa? Joo. Joo, joo, joo. Joo. Ihan ensimmäisiä. Isosti, ja kyllä mä sitä mietin silleen, että se on inspiraatio jätkä silleen, että kyllä mä sitä niin kuin silleen mietin tosi paljon. Muun muassa jopa se Ku Klux Klan huppujuttu, niin sattui tulla Twitterissä vastaan huomioon siitä, että niin kuin, sillähän on ollut 10 vuotta sitten biisi Black Skinhead, minkä kannessa on sellaisia musta huppusia kukuskaan hahmoja. Se on niin kuin silleen, että 10 vuotta sitten se oli niin kuin, kontroversaalia vähän eri tavalla jopa. Että 10 vuotta sitten, en mä tiedä miten jengi itse asiassa. Oliko siinä mukaan huppu päässä? Ei siinä varmaan sisinä juuri kannasta.
Niin kuin mä mietin kanssa. Ja onhan skinhead eri kuin bonehead, tiedätkö? Joo, ja siis sehän just onkin, että niinku sharpit on sitten. Niin. Niin, mutta siis silleen, että... Mutta joo, mä veikkaan, että se on ehkä jenkkimeiningillä tarkoittanut yleisesti niinku niitä rasistia niin. Boneheadia, mutta se on vaikea kuvitella, että se on... Tai en mä tiedä, paha sanoa, mitä sen päälle sillä pyörii. Jep, silleen, että niinku... Mut jos jotain, niin se on tosiaan sananvapauden puolesta puhuja niin kuin silleen isosti. Ja just henkilökohtaisesti on silleen, tiedätkö, 20 vuotta seurannut sitä silleen niin kuin isosti. Ja silleen siinä kohtaa, kun se rupesi droppaa niitä antisemitistisiä juttuja, niin mä kelasin silleen, että okei, okay, what? Ja siinä kohtaa mä niin kuin ehkä ekaa kertaa itse kelasin silleen, että... Siinä kohtaa mä itse kelasin silleen, että no vissi ero, tiedätkö, niin kuin mun ja sen ajattelutavassa on se, että siinä missä on niin kuin sananvapauden puolesta taistelija, niin mä oon itse ehkä silleen yksilön vapauden. Mä en edes muista, että mitä mä sitten silloin se kelasin, koska mä en ole sen jälkeen tätä asiaa kelannut, mutta mun mielestä se on paljon tärkeämpää niin kuin silleen ehkä olla olematta antisemitistinen, kun niin kuin vaan pystyy sanoa jotain. Ja silleen se liittyy paljon tähän aikaan kans, kun tiiät sä niinku silleen klikit ohjaa jengiä, niinku silleen se ohjaa sitä trafiikkiä netissä. Ja sen takia jengi on tosi provosoivia kontroversaaleja aina mediassa, koska yleisesti on se niinku ideakin siitä, että kaikki julkisuus olisi hyvä julkisuus. Mä en itse tiedä siitä oikein. Onko se niin, että niinku silleen... Mä veikkaan kans, kun sä oot ihan oikeasti siis just se, että se jos mä yhtään ymmärsin niin kuin oikein, voi olla, että mä ymmärsin väärät asiat, mutta just se, että kyllä niin kuin se provosoi tyyppejä, mutta vaikea kuvitella, että se olisi oikeasti itse antisemitistinen. Niin kuin. Ja ihan varmasti kaikki julkisuus on niin kuin hyvää julkisuutta. Just se, että kun eletään niin kuin, tiedätkö, Suomen maailmaa isosti, niin ihan varmasti, että sä näyt jossain. Oli se hyvä tai paha, niin eikö se riitä, että sä näyt jossain. Tai sillä ainakin kaikki hokee. Ja siltä se kyllä tuntuukin, että jos joku tiedätkö julkisuudessa, niin se onnistuu eka olen tiedätkö sössiin jotain vitupahasti. Ja sitten se kääntää sen tiedätkö myöhemmin siihen, että yhtäkkiä se droppaa jonkun biisin. Ja sitten tiedätkö, tai tällä, ja tai joku TV-sarja tai joku tällä. Ja sitten yhtäkkiä sillä, että nyt kun mä oon jo julkis, niin mä voin käyttää sitä. Niin, ja tota niin kuin just... Että loppujen lopuksi ei oo. Ei oo, tiedätkö, loppujen lopuksi vähän huonoa julkisuutta. Niin, tota myös mietinkin silleen... Mutta totta kai, onhan se suotavaa, että se julkisuus tulisi, jos joku haluaa julkisuutta niin kuin hakemalla hakee, niin onhan se suotavaa, että se tulisi hyvistä asioista, eikä niin kuin, tiedätkö, siitä, että sä hakkaat jonkun tai teet jonkun rasistisen teon tai huutelet netissä tai jotain, tiedätkö, on sekin aika vitu outoa. Ja siis sillä lailla, siinä kohtaa, kun mun fiidi alkoi tulee vaikka Andrew Tate, niin ehkä siinä kohtaa mä oon miettinyt asiaa silleen enemmän, koska se, mä en tiedä siitä hepusta midistä muuta kuin sen, että niin kuin, mitä se on ollut, kuinka niinku toksisen maskuliinisuuden niinku edustaja se on koittanut olla. Tai ainakin se on mulle näyttäytynyt sellaisen toksisen maskuliinisuuden niinku top-edustajana. Ja se on, tiedätkö, mun friend, niinku silleen jopa mun friendit. No ehkä ei friendit, mutta silleen, että on mulla yksi, sanotaan näin, että yhden mun friendin YouTube-fiilis oli... Se ei ota tästä sivuilta ollenkaan. Okay. Se on hämmenen. Siis... Mutta se on riittää, että vaan edes. Mutta niin, siis sori, sun frendi. Ei mitään, siis silleen, että ehkä tää tulee just hyvin tähän. Kun mä boostaan mun frendi siitä, että se YouTube-fiilissä oli paljon Andrew Tate -motivaatiopuheita. Niin tiedätkö silleen, että... Niinku... Muuttiko se sun käsitystä sun frendistä vai mit? Tätä mä just meinaan. Että tavallaan niinku... Eihän se pitäis. No ei tiedä. Mutta mulle... Andrew Tate on julkisuuden henkilö, joka on saanut julkisuutta sillä, että se on niin kuin mulle wackiäjä. Mun mielestä hauskinta tuossa on se, että tuossa vähän niin kuin exposattiin sulle sun friendin niin kuin algoritmi. Tiedätkö, että tällä, että ns. Se hakuhistoria tuli niin kuin sulle esille. Niin just silloin, että mieti oikeasti loppujen lopuksi, ethän sä voi ikin tietää, kuka huutelee netissä nimettömänä. Kuka jakelee jotain niin kuin oikeasti vihapostia tai tiedätkö, rasistisia päivityksiä tai... huutelee vaan huorittelee muuten vaan sitä Facebookin, tiedätkö vittu ryhmissä. Toi on hämystä. Mutta koet sä, että se olisi parempi, että sä et olisi tiennyt siitä, jos sä, tiedätkö, ei lähdetä heittää friendiin bussialle, että sä, tiedätkö, olisi mikä maailman pahin naisviha, ja tiedätkö, onhan toi sus, ei, toi on sus. Mä sanoisin, että olisi parempi, että olisi eri videoita, mutta mä vaan meinaan sitä, että olisit sä toivonut, että se ei olisi tullut esille vai?
Eikö mä toivon sitä, että ihmiset ei hakisi julkisuutta sillä, niin kuin, tai siis sillä, että mä toivoisin, että algoritmit ei vaan boostaisi sitä, mitä klikataan. No okei, ei mulla ole mitään ratkaisua. Mä puhun enemmänkin siitä, että koetko, että meidän pitäisi määritellä ihmiset niiden somekäyttäytymisen mukaan. Onko somekäyttäytyminen rinnastettavissa normielämän käyttäytymiseen? Ei se ainakaan niin kuin persoonasta. Ei se ainakaan niinku persoonaa kuvaa. Sori bro, mä korjaan tota aina väliin. Mulla pitäis olla mikkitekniikka rehellisesti. Mun pitäis olla... Eikä ei oo tuotta. Ei, mutta tuotta. Niin, joo, mä ymmärrän tää hämää, kun tää on kato tälläin. Mutta joskus ottaa sit päästä. Mut niin. Ei se mitään, mä voin miksaa, että myöhemmin. Niin. Mutta siis niin, koet sä, että noi meneekö käsi kädessä normielämä? Ei varmasti, koska siis silleen mehän kaikki päätetään, mitä me postataan. Silleen, että se on erillinen niinku akti painaa sitä post-nappulaa. Ja mä itse henkilökohtaisesti on ihan, tiedätkö, vähän, mulla on jopa silleen, tiedätkö, ollut ongelma postaa mitään, koska se tuntuu siltä, että mä oon silleen, että hei kattokaa, tällainen mä vaikka, mut silleen se on ihan sama, mitä mä postaan. Siis silleen, että nyt viikonloppuna mä löysin hyvä IG-sivu, missä oli sellaisia pipareita, mihin oli kirjoitettu hyviä fraaseja, motivoivia tai... Joo, semmosia aforismeja. Aforismeja, joo. Aforismit täytyisi olla vähän silleen kaskuja. Totta. Mietelauset tyyppisiä. Joo. Se oli nimenomaan mietelauseet. Joo. Tsemppaa visanoi. Joo, sit kun mä jaoin ne, niin siitkin mulla tuli silleen, että miksi vitus mä postaan jotain pipareita? tai siis miksi mä jaan jotain pipareita? Silleen, mut siinä oli nimenomaan mun pointti se, että mä ajattelin, että no, mä haluan jakaa ne. Totta kai. Sehän on meidän, se on mitä kaikki ihmiset, kun ne toimii somesta ja internetissä, niin ne päättää erikseen vähän niin kuin mitä ne jakaa. Mulla on vaan itsellä ollut just silleen ongelma, että mä en kehtaa jakaa itsestäni oikein mitään. silleen jossain vaiheessa tai jotain. Niin kuin silleen ihan kaikki, niin kuin mitä mä oon ikin postannut, niin kuin on kringettänyt niin kuin silleen viimeistään varttisen jälkeen. Niin kuin silleen. Not gonna lie. Joo. Mä ymmärrän ihan täysin, koska mä olin just, on sit hetki aikaa, just tää, kun ei muista yhtään milloin on tapahtunut. Sanotaan, että hetki sitten, mä olin jossain kotibileistä, ehkä mä puhuin just jollain niin kuin IG-storien päivittämisestä, ja sit mä olin just jollain tökkä, että joo, että vittu, kelakkaa, vittu, näin, ja jengi päivittää tällä, ja sit se oli jotenkin pointti liittyy siihen, että julkaisee story. Ja sit mä olin sillä, että niin, kun te kaikki julkaisitte storyn, käykö teillekin tällä, niin sitten tiedätkö, oikeasti kukaan ei päivittänyt IG-tä sieltä huoneesta. Ja sitten mä olin jotenkin sillä, että mä luulin, että kaikki päivittää IG-tä tai niin kuin päivittää jotain somea. Mutta enemmistö ihmistä vaan käyttää somea eikä niin kuin luo kontenttia sinne. Mutta Jebel on oikeasti semmoinen touchi somea, mitä mä niin kuin... Mun kamera on paskana, vittu. Mä en voi duunaa sitä. Siis kattokaa, vittu. Se on niin kuin... Tää on ihan vituralla. Niin kuin aina kun mä avaan tämän kameran, niin se rupeaa vetää semmos... Että se vähän niin kuin tarkentaa ja sitten se ei tarkenna. Vitu rankka. Mun somegame on weak ATM, koska mä en voi päivittää mitään. Mut sitä mä meinaan, jos tätä äijällä on oikeasti mun mielestä niin kuin ihailtava somekäyttäytyminen, koska se on nimenomaan silleen for real. Me ei heitetty edes läpyä, siis tiiätsä, kun tää jakso alkoi. Mä oon niin kuin... Tervetuloa bro jaksoon. Me halattiin ylhäällä. Tervetuloa bro jaksoon. Aina mä oon höllistynyt kaikkea. Mutta... Vaikka tähän tulisi mikä leikkaus, niin mä sanon sen, että ei ole nimenomaan ihaltava somekäyttäytyminen, koska se on nimenomaan silleen, että sä heijastat omaa elämää sinne. Että se ei ole silleen niin kuin, ainakaan minkään tiedätkö, niin kuin hemovalikoinnin ja kuratoinnin takana. Se on musta silleen tosi kiva, että niin kuin, mä haluaisin, että mä voisin vaikka omalle tilille vaikka vaan tiedätkö, niin kuin ottaa kameraa puhua mitä mielessä. Mut silleen, en mä kehtä. Pitää vaan tehdä se, tiedäkö? Ei se oikeesti ole niin iso juttu. Ja sitten Mut joo, just sitä, että niin kun mä muistan, mulla on aina ollut tosi tärkeetä, että somessa on, tai niin kuin itelle mulla on niin kuin, että mä oon niin kuin mun somessa ihan oma itteni, tiedäkö? Että jos mä päivitän jotakin, niin se on minä. Koska mä muistan, että mä aina jotenkin hämmensin se, kun mä olin vaikka nuorempi. Kuuntelin paljon vaikka bassoradioa, siellä oli paljon kaikkia suomiräppiartisteja vieraana. Ja tosi moni, niin kuin aina kun ne oli haastiksessa, niin ne oli vaan sellainen, että aina kun ne menee lavalle, niin sitten niillä on siellä niin kuin hahmo. Että ne ei ole omi itteensä. Ja se on mulle aina ollut jotenkin tosi absurdi käsite, että joku luo niin kuin itsestään. Mä oon myös kadottanut itse sitäkin. Mitä? Kelaa.
Siis sillä, mä oon itse kadehtinut sitäkin, että voi olla hahmo. Niin, että sä pystyt keksiin se. Ja kun se on jotenkin outoa, kun eikö se silti ole, vaikka se olisi hahmo, mitä sä käytät somessa tai lavalla, niin eikö se kuitenkin ole sä? Onhan se. Niin. Se olla. Siis sillä, että mä... Musta tuntuu, että ne jotenkin irrotetaan tosi usein niin kuin sillä, että toi ei oo minä, toi on vaan se hahmo. Tai ainakin silloin oli, niin sitten jotenkin siitä mulla jäi nyt tosi vahvasti just niin kuin ajatus siitä, että jos mä haluan duunaa avoimesti jotain niin kuin musaa tai just niin kuin podcastia tai somekontenttia, niin se on jotenkin sillä, että mä haluan, että se tulee aidosti sillä, että se on vaan mä. Kyllä, kyllä. Just sillä, jos omalla nimellä toimii, niin omalla nimellä sitä varmaan niin kuin silleen ennen kaikkea haluaa, että se sitten edustaa omia keloja ja omaa elämää. Ja... No just sitähän se on. Mutta sitten mun mielestä siinä hahmoskin on siis silleen se hieno puoli nimenomaan, että sitten jonkun hahmon kautta sit voi toimia, miten ei toimisi itse. Että silleen just vaikka Lika-Aki-hahmo, niin kuin silleen on, niin kuin siis silleen pyhimyksen niin kuin silleen kaikissa projekteissa vaan yksi projekti tavallaan. Mm. Että onhan sille ihan se niin kuin kanavoi eri juttuja eri projekteihin. Mut sen kaiken takana on kuitenkin silleen se Hepun oma mieli ja kaikki sen elämän kokemukset ja ajatukset. Ja se sama pätee ihan kaikkiin meihin. Silleen, että ei kukaan ole tähän maailmaan yksinään syntynyt silleen, tiiätsä. Tää on sama juttu, mistä aina puhutaan musaskin silleen, tai jossain niinku originaaliudesta. Silleen, että ei tänne maailmaan kukaan syntynyt, tiedätkö, silleen, niin kuin, vaikka olisi syntynyt koeputkessa, niin siltikin, tiedätkö, siihen on ollut influenssia, että miten sä oot syntynyt, niin kuin, mitä jengi on syntynyt. Ai, että kukaan ei niin kuin, tullut vahingosta. Että... Ei ihan ainakaan mistään tyhjästä. Silleen, everything happens for a reason, tiedätkö, lost niin, tyyppisesti. Että jos vaikka samplää tai coveroi jonkun biisin tai inspiroituu jostain, niin jos siitä niin kuin, joku vaikka saa jotain... Niin kuin, no siis silleen nyt on tullut esim. Mun mielestä silleen niin kuin suomirapissa on ollut tää niin kuin wave mun mielestä, minkä David on ainakin tietää ajanut hyviä asiaa täällä niin kuin biisien uudelleen teolla. Joo. Silleen, että niin kuin Kledos teki sen Cheek-coverin just. No se on niin muotia huolelta. Joo, ja se on musta silleen... Siisti juttu, se kuuluu musta oleellisesti musaa. Ja niin kuin koko universumin levy, niin... toimintaa, tiiätkö, se kuuluu superoleellisesti. Siis Nicki Minajin uusimman levyllä oli kans, tiedätkö, suurimmat bangerit oli kans sillä niin kuin remasteroitu, tai sillä niin. Niin kuin sampletti vaan. Ja sehän oli mageet. Siis se kyllä toimii. Ja se, tiiätkö, siitä on, milloin Pink Friday 1 on tullut, 2010 tai 11? 2010, meillä on 2010. Tuolla fani, niin se nyökkäili. Kyllä. Nollakuulmassa fanin nyökkäin, eli 2010 tuli ensimmäinen. Hyvä, että meillä on fact-checkaa. Rolly Papers 1 tuli kanssa 2012. Niin. Mut niin kuitenkin. Vai olisiko se tullut 2011 kuitenkin? Voi olla jompikumpi. Joo. Se on itselle vähän niin kuin se mut anyway, samanlainen siis, maamme. Silleen ikinä niin kuin silleen tällä uuden levyllä silleen, että sillä oli, koska sillä on ollut vahvat hahmot niin kuin silleen. Ja niin kuin tällä uuden levyllä sillä oli silleen, että se joka biisi oli vähän niin kuin uusi puoli, tai ei uusi puoli, vaan siis niin kuin puoli siitä silleen, niin kuin, toteutettuna niin hyvin kuin 2023 voi rappia tolleen, niin kuin, teknisesti tai toteuttaa tai jotain vastaavaa. Se oli hyvä levy. Musta se liittyy tähän asiaan. Se oli hyvä levy mun mielestä. Se on semmoinen, joka pakottaa kuuntelemaan uudestaan, koska se oli pitkä ja sit sä et ihan muista kaikkea, kun sä kuunnellut. Sit siinä oli alku oli vähän hitaampaa, loppu menevämpää. Niin kyllä se pitää kuunnella pari kertaa, että se jää niin kuin joku kappaleet niin yksilöittäin mieleen. Kyllä. Musta tuntuu, että mä itse asiassa oon tainnut kuunnella sitä vaan shufflella. Siis se on yksi harvoista levyistä, mitä mä en ole laittanut alusta loppuun. Musta tuntuu, että se oltiin tehty sitä varten, koska se kyllä meni niin kuin temmollisesti vähän sillain, niin kuin menevämmäksi koko ajan. Ja tänä päivänä, mä menisin just sanoa siitä, että tavallaan just toi, että niin kuin se, että miten AI niin kuin toimii, niin sehän nimenomaan yhdistelee kaikesta... Niin kuin niin kuin sille annetusta materiaalista tavallaan sit sen niin kuin uuden luomuksen. Joo. Niin tavallaan AI musiikissa on ehdottomasti kans niin kuin Drakehän on tehnyt mun mielestä silleen vitsi mikä painos Dre. Mä en oo saa tehty uudestaan toi rää, mutta tuota... Dre. Anyway, siis tota sehän mun mielestä teki jo pari vuotta sitten sellaista Drake AI musaa silleen, että se niin kuin tavallaan kuulostaa vähän niin kuin versioinnilta itsestään. Mitä se meinaa?
Ai, että se on vaan niin, kuin, niin flow vai? Flow, joo, ja silleen, että sillähän olisi jonkun levyn roll, siis Certified Loverboy-levyn rolloutiin kuuluu oleellisesti se, että siinä oli silleen sen Take Care-levyn, niin kuin, että se uudelleen teki sen kansikuvan, ja sit siellä oli mun mielestä siis Marvin's Room-biisi, joka on siis ihan ehdottomasti niin kuin viime vuosikymmenen parhaat biisejä, mun mielestä parhaat, mulle ainakin mun lempi pop-biisei on, että sanotaan top 500, mutta silleen niin kuin top 500 pop-biisi. 500 parasta biisiä, pop-biisiä, joo, se on aika paljon kuitenkin. Eikö siis silleen, että se on aika tiukka kuitenkin. Anyway, Drake mun mielestä, joka on ehdottomasti aina trendin aallonharjalla ja ehkä just vähän ennen sitä, että se kerkee tehdä sen produktin siihen, kun se on täydellinen droppauspäivä, niin se on ainakin tehnyt tällaista niin kuin versiota itsestään. Se on hoitanut kyllä hyvin kaikki noin markkinoita täällä. Ja se on, siis mä vannon, siis se äijä droppaa vaan niin suuri räppäri. Niin kuin sen kaikki biisit on hittibiisejä. Kun vaikka niitä ei kuuntelisi, niin sä niin kuin tiedät, miltä ne kuulostaa, kun ne on soinut joka paikassa. Onko se kaikki aikojen artisti? Eikö se ole kaikki aikojen eniten myynyt? Menikö se MJ siis ohitte? Ainakin räppäri. Ei oo, mutta sillä tuli se loistava video J. Colein kanssa, First Person Shooter, missä se tyyli droppaakin silleen, että se on yhden hitin päässä siitä, että se on niinku tasois Michael Jacksonin kanssa niinku top yksi siitä. Damn. Sehän on aika sairasta. Michael Jackson on kyllä monta ykkös. Siinä missä Drakekin sitten siinä videoskin tekee hienot Michael Jackson movit, niin miksi mä sanon Billie Jean, koska mä en ole ikinä nähnyt varmaan Billie Jeanista musavideoa. Eikö? Siinä on megatanssit. Siinä on se, että tiedätkö, kun se kävelee, eli niin joo, ne, tiedätkö, ne valot menee päälle. Joo. Sitten se vaan. Todellakin. Se on vito jo. Todellakin. Katso. Sehän on ihan sairas biisi, se kans. On parhaat biisit. Mut niin me puhuttiin Drakeista. Mä en muista, missä me puhuttiin siitä. Ei sillä ole väliä meidän. Mitä jos palataan takas sun meininkiin, niin pitkän kaavan kautta, niin Tiedätkö, mitä voisi tehdä? No. Myös kellasin, että tässä kohtaa varmaan tulee leikkaus. Mutta mietin tuota supernovaa, että pitäisikö muuttaa siitä huikka. Joo, mä otan huikka supernovaa. Eiköhän sä joudut editoimaan varmaan. Ei, mä pistän aina kaiken putkeen, tää on vaan podi, tiedätkö? Kyllä, mutta paljon aamittain. Supersponsori Mountain Dew Supernova. Me tarvitaan toi sponssi. Jos kellä on linkkejä Supernovaa, vittu, pistäkää koodiin, me niiditään. Mä juon ihan liikaa, se on tosi kallista. Se on joku €7.5 nykyään Alepassa. Se on tosi kallista, se on niinku bisse. Joo. Yksi tölkki. Miten kuka tuo Suomeen? Kuka tuon maahan tuo? Kuka tuota valmistaa? Vaikka se on Coca-Cola-kampanja. Ui juma! Vittu mitä nolaa, toi pitää kyllä leikkaa. Mä en leikkaa ton pois, bro. What? Mut ok. Vaikka se on Coca-Cola-kampanja. Tai sitten tähän videoon pitää jättää, kun mä tuin mun harvoin. Ok, bro. Siinä puheella onks sun reikähousuista No, et sä voi heittää mua bussia, kun sä kastelet suomat haarat. Eikö mun meinaa sitä, että onks se hyvin esillä? On. Ei siinä ole väliä, se on vaan muut. Tää on oma mun ohjelma, jos mä oon itse sessidy sillä, että mä pistin reikäiset housut, niin mun pitää vaan kestää se. Joo. No mut otetaanko me tähän supernova-leikkaus ja palataan kysymykseen. Ok, supernova-leikkaus. Kallio Aamisten virallinen sponsori Mountain Dew Supernova. Tänään makutestissä. En ole ikinä ennen maistanut. Testis Mountain Dew Supernova. Siinä unohdetussa Good Boys-jaksossa Kosmotais sanoi, että se maistuu siltä Primelta. Ai Primelta? Ai siltä Sodapopilta vai? Niin. Mä oletan. Ai jaa. Ainakin se on vähän vetisempi, tiedäkö? Siinä on joku semmonen. Mut tiedätkö, mitä tää vittu muistuttaa? Tästä tulee ihan sairas aasin siltä. Siis hajun perusteella. No. Siis tää muistuttaa Jaffan vihreä mandariinin nimistä makua vuoden kesältä 2014. Kesältä 2014? Tiedätkö, miksi tää on sairas aasin siltä? No. Mountain Dew Supernova huikka 1. Mitä sä annat? Vähän vetistä? Ei, se Prime on vetinen verrattuna tähän. Ai on? Joo. Okei, okay. Sit se on ehkä enemmän juotavaa. Ei, mutta siis silleen, että mä en oo mikään silleen supertiiviiden limuja niinku fani. Joo. Ollu varmaan sen vihreän mandariinikäsen jälkeen.
Niin tota, fiilaa itse asiassa, että tässä on sillä väljyyttä. Mitä tapahtui vihreän mandariinikesän? Niin tota, mä oon ollut silloin kesätöissä ekaa kertaa niinku musahommis. Vähän niinku, tai ei edes vähän niinku, vaan se silleen mun eka julkaistu biitti ikin. On niin. Julkaistu siis Jaffan tohon vihreän mandariinin kampanjabiisiin. Häh? Oikeesti? Joo. Sä oot tehnyt, siksi kun sä tiesit, että se on kesällä 2014? Just sen takia. Ok, löytyykö tää biisi jostain? Ei. No itse asiassa, kyllä se löytyy. Mutta siis sä tuotit Jaffalle mainoksen? Joo, tää oli silleen vitsin siisti juttu, että niinku... Sä oot ollut siis ihan mega nuori. Joo. 17. Joo. Aina et niin hullu nuori, mä laskin väärin. No, on se nuori, mutta mä kelasin, mä olen vanha. Mä kelasin, että sä olit joku 14 tai tiedätkö, joo. Niin, no siis, joo, mutta tota, Shoutout Basecamp niminen tota, nuorten tämmönen, nuorten ohjautumistyöpaja juttu, mikä järjestettiin nuorten toimintakeskus Hapessa silloin. Se on ollut ihan mahtava juttu, koska siellä mä oon tutustunut paljon hyviin tyyppeihin, ketä tunne edelleenkin, joiden kanssa tulee edelleenkin just tehtyä musaa silleen, Hugo sieltä, Kalle ja Hapest, Hassani ja Hapest, Lukakse ja Hapest ja näin ikään. Joo. Maxia ja Hapest, shoutout Maxia. Maxia, meidän Maxia. Just. Oh, shoutout Maxia, se on viras. Tomppa. Tuu Suomeen käymme. Tomppa. Shoutout Tomppa Beach. Oikeesti, Tomppa, damn. Siellä on paljon musantekijöitä. Joo. Siis siellä sinne teinit on kokoontunut. Mimmosta on ollut olla HP-studiolla kaikki te nuoret musantekijät? Teittekö se niinku yhdessä projekteja vai tekikö kaikki omia juttuja? Ja kävi vaan hyvä säkä, että kaikki tekee musaa nykyäänkin vai? Se on varmaan just se, että tota, shoutout Olli August kanssa sieltä. Tota, siis, mä veikkaan, että se on ollut se, että koska jengi on kiinnostanut tehdä sitä juttua, silloin just tulee 15-vuotiaan tai jotain semmoinen herääminen, että aavitsee, että voisi tehdä jotain, mikä kiinnostaa niin kuin tosissaan tai jotain. Joo. Tai enemmän tai vähemmän tosissaan, mutta kelaa sen silleen. Ja sitten silloin rupeaa harrastaa enemmän tai vähemmän tosissaan. Ja... Sitten jengi kiinnostaa samat asiat. Ja sitten kun niitä kiinnostaa se niin kuin, vähän niin kuin rakkaudesta lajiin, niin sitten jengi tekee sitä. Oliko sulle heti selvää, että sä lähdet tuottaa? Vai lähdit sä eka tekemään niin kuin voksuja? No, siis just tuli Twitterissä vastaan, että 10 vuotta sitten tasana julkaistu Young Leanin Kyoto. Ja sen takia mä olin, niin kuin sit mä olin silleen, että mä lataan FL Studio. Että niin kuin, silloin mä oon niin kuin aloittanut tekemään musaa, 2014 keväällä. Joo. Ketä sä sitten tota, ihan alkuaikana, tuit seittees, tuit sä jotain muita? Meillä on sellainen niin kuin kaveriporukkaklikki. Joo. CB Nation, joka tota noin, piti sisällään 6 intohimosta junnua. Ja tota, tehtiin silloin lujaa musaa. Vieläkin. No, nyt jengi on vähän muualla sieltä, mutta tota, shoutout Toffesen kanssa meidän pitäisi varmaan tehdä. Silloin meillä on ollut semmoinen pop-punk-tyyppinen projekti meneillään. Joo. Joo. Ketä kaikki sä oot tuottanut? Niin kun pystyt heittämään jotain, mitä tulee mieleen? Siis joo. Mä sitten kelasin, että tavallaan, että nyt kun me heitettiin toi, niin kuin, mistä mä aloin, niin, joo. Musaa, niin tavallaan luontaista olisi niin kuin, varmaan kuroa tätä tämän päivästä Emman sessio, siis edeltävän yön, siis eilen yöllä sit mä masteroin sitä Edun levyä, miksi siellä masteroin sitä, niin tavallaan se, että mitä tähän väliin on mahtunut, niin kuin mistä suunnasta aloitetaan. Aloittaako mä... Aloitetaan vaan sieltä throwback, tiedätkö? Kyllä. Mennään vaan sinne, mitä siellä on tapahtunut? No siis 2014 oli tosiaan toi hieno Jaffa-keissi, sitten me esitettiin sitä Jaffa-biisiä tota, Kasmirin vadelmavene tota, noin hittikiertueella. Ai niin kuin yhtä kappaletta. Joo, siis kirjaimellisesti. Tai sitten kyllä me jotain siellä. Räppäsitte siinä vai? Joo. Että se ei ollut pelkkää tuottamista? Joo. Joo, ei. Okay. Se oli... Sä olit on tour with Vadelmaveni.
Siis se oli vitsi hauskaa. Ja läppä, mega läppä. Se oli hauska juttu. Se oli iso biisi siihen aikaan. Jep. Se oli vitsi. Mä en pysty sietämään sitä biisiä nykyään, jos se sois. Joo, niin mä en ois kuullut sitä ikuisuuksia. Joo, mä en itse asiassa tiedä, musta tuntuu, että siitä tuli vähän semmonen Bad & Bougie-tyyppinen, tiedätkö, että sit se vaan soi niin paljon. Mm. Että sit se soi niin paljon, ettei siinä ole enää mitään järkeä. Mä en sitä Bad & Bougie-tkaan kuullut ikuisuuksia. En mäkään, mä en halua kuulla sitä ennen kuin se ennen kuin mä koen, että sit on mennyt tarpeeksi aikaa, että sit sitä voi kuunnella. Mm. Mulla on Culture 1. Vinskalla himassa. Se on kyllä siellä on pelkkiä. Se on sairas levy. Siellä on pelkkiä bängeriä. Siellä on Slippery, Bad & Bougie, mitä muita siellä on. No siellä on kaikki bängerit. Siellä on paljon hyviä biisejä. Mutta niin, siis sun tuottamishommi. Joo. Sillä, että just puhuit siitä vinylistä, niin tossa on toi Shoeball levy. Joo. Sä oot tuottanut rapin lisäksi myös rockabilly. Joo, tai rock'n'rollia tai jotain. Joo. Silleen, että toi on niinku roots rock'n'roll-meininki. Shoutout Kings. Hefe Tom Schöberi. Joo, sä veit mut kerran tonne Joo, Kingsin mestalle. Kings Sex Shoppiin. Ja sit sä veit mut sieltä samassa rakennuksessa olevaan studioon. Joo, siellä, joo, missä sä oot tuottanut varmaan totakin ja tällä. Joo, toi ja se oli leija mestä, mutta se oli tosi hämyinen, koska se oli kunnon semmoinen, tiedäkö, vintage-pornokauppa. Jep. Ja mä en tiedä, mitä pornokaupat niinku liikaa näyttää näkään, mutta silloin oli niinku oikeasti sellainen niinku DVD-tä, että taisi olla VHS-jäkin ehkä. Joo. Ja sillain niinku oli kunnon kategoriat ja kaikki, tiedäkö. Ja se oli kunnon, niinku, se näytti sitä, että se on niinku ajan niinku, tiedäkö. Vähän niinku sella, mutta pornoversio, tiedäkö. Joo. Niin sitten kun kävi siellä, se oli hemun läppä. Miten sä päädyit tutustuun mieheen, joka toi pornon Suomeen? Jep. Siis mä just kelasin, muistan siltä ajalta ollut joku lehtiartikkeli Shebasta, tai siitä kaupasta just silleen, että pornokauppa kuin museo. Ja tavallaan sitä kautta, niinku, koska Shebahan on niinku tunnettu muutenkin kuin pelkästään niinku tosta Binäksestä. Joo. Niin tavallaan musta tuntui siltä, että se on onneksi, niin kuin, koska se on niin vanha heppu, niin tavallaan se kynnys sit lähtee siihen, kun se kysyy, että osaanko mä tehdä jotain rockia sille, niin, tai voin mä nauhoittaa sille rockibiisee, niin kyllä mä kehtasin sanoa siihen joo. Mutta siis kävitsä siellä vaan niinku tsekkaa sen kaupan, miten sä tapasit? Niin joo, siis... Miten te päädytte tekemään yhdessä musaa? Shoutout YGS. Koska YGS oli siis sen niinku Kingsin naapuriovessa alun, tai niinku silloin. Joo. Silloin kun mä oon niin, tai joo silloin. Ja sitten Tasoja Records on ollut siis silloin aktiivinen kans. Ja joo. Sit vaan randomisti, Shoba, joka siis piti sitä taloyhtiöä niinku silleen. Niin olit sä silloin, olit sä tasoilla jotain tekemässä vai YGS? Joo. Vai molemmilla ja sit sä tapasit? YGS oli niinku tavallaan siinä. Ah niin, se oli sama studio vai? Silleen, että se oli niinku osa sitä samaa kuvioa. Mut silleen, että jos mä tein tasoille popan ekalle levylle ja silleen biisei. Taso oli aika mega iso juttu jossain kohtaa. Mä muistan, kun jengillä oli faktoja huppareen päällä, niitä oli ihan joka paikassa. Se oli hieno ero kyllä siitä, että just silleen vaikka PM ja niinku Tasoja oli silloin niinku ne, jotka niinku oikeasti piti räppiä yllä. Ne oli ne kaksi ainoat niinku sellainen poikkeusleipeliä, tiedätkö, tälleen. Sitten tuli About Scorpion. Joo. Mutta oli siinäkin monen vuoden gäppi mun mielestä. Ei se varmaan niinku sellainen tapahtunut sellainen, että vuosia niin. Vuosti ehkä. Vai kysin, se oli ollut 3 vuotta, 4 vuotta välistä jotain. Mulla itselläni on. Tai en tiedä. Silleen, että mä oon 2017 tutustunut silleen Tasoja tyyppeihin ja opaineihin. Miten sä päädyit Tasorekordselle? Oliko se silloin ihan niinku sen, oliko Tasorekordsin piikki aikaa, kun sä olit siellä, vai onko se ollut ennen vai jälkeenpäin? Se oli ehkä just jälkeen. Musta tuntuu, että niinku koko kesä oli ollut jo joo. Edeltävän vuonna. Et se oli ehkä tavallaan sitä niinku silleen, niinku silleen momenttitasoilla. Joo. Ja sinne mä oon päätynyt sit silleen, että tossa välistä Jaffa-biisi ja opan tuottamisen välissä, niin niin. Tsekkaa vaan. Yeah. Mistä vaan pois sen tehtiin. Joo. Joo. Taso, niin kuin opalle
sun pitää vaan ottaa se, mitä mä äsken sanoin. Tasoilla ja Jaffan tuottamisen välissä. Siinä tuotiin 2014 vuoden jälkeen, 2015 mä tutustuin Arttu Lindemaneen. Ja sit mä tuotin sille sen niin kuin, ekan julkaistun biisin. Oliko se Bistat läikkyy biisi? Joo, sitäkin mä tuotin. Damn, sekin oli mega bangeri. Sä oot ollut monessa mukana. Mut se story... Mä muistin, että se on joka paikassa. Joo. Se oli sitä erää, kun mä kävin isosti vielä klubeilla, tiedätkö. Sitten silloin mä muistan, että se on joka paikassa, tiedätkö. Joo. Se Bistat läikkyy. Jep, ja siis silleen, että... se oli joo vitsi, hauska juttu sekin, että Lindemanin se era oli noin... Satoittiin silloin just 2015 kesä syksy hengaa paljon ja sit se sainattiin just silloin M.I.sille ja... Oliko se tehnyt musua vai olitko se messissä siinä niinku, kun eikö se ollut tubettaja joka... Joo, ja sit se vaan rupesi tekemään musua, niin joo. Oliko se siinä prosessissa mukana vai oliko se vaan niinku, että se oli päättänyt ja sit se vaan niinku tutustuit? No siis, mä en ole ihan sata varma, mutta shoutout Joni, shoutout Joes, shoutout Roderick. Tää oli tämmönen porukka nimeltä Lunchbox. Ja shoutout Erasmus, jonka kans me tuotettiin Mainstream Flow Juntti niminen biisi. Eikö se ollut se talentäjä? Joo. Ross oli talentis, joo. Joo, mä muistan jotenkin tuota. Mut joo, kuitenkin. Eros. Ja niin, toi oli se tuottajagängi. Joo, ja sitten olisiko Joes Teka tutustunut Summerista tuttu ja Uusi Päivä siitä ohjelmasta tuttu. Niin olisiko se tutustunut Arttuun vai Joni? Shoutout Joni uudemman kerran. Fun Day-tapahtumien järkkääjä tänä vuonna. Fun Day on ollut hauskoja. Muistatko mä, että Jäbänkin olisi pitänyt tulla Fun Day? Joo. Siis Joni, siis maailman kirkkaimmat silmät. Joo. Joo, se on mukavaa. Mun piti järkkää siinä yksi eventti, mutta... Shoutout Jonin silmät, for real. No, tosi kauniit. Kyllä shoutout Jonin silmät, ne on tosi leijät kyllä. Niitä voisi tuijotella. Mutta siis joo, mun piti järkeä sinne eventtiin, mutta siinä oli vähän aikataulullisia ongelmia. Mä muistan, että se siirtyi ja sitten se ei sopinut enää mulle se uusi päivä. Tai se ei sopinut enää artisteille, niin sitten se vähän niin kuin jäi, tiedätkö. Joo, mutta katsotaan sitten keväällä varmaan. Joo, se oli hyvä konsepti. Menkää tsekkaan, se Joni on mukava äijä, se tekee hyvällä sydämellä asioita, mä olen ymmärtänyt, mitä kattonut vähän. Mutta siis sä olit tuottamassa... Tuostu Arttu, joo. Ja Arttu Lindemani, ja sitten sä teit ton, eli sä teit vähän popimpaa tuotantoa siinä kohtaa. Avasiko tuo jotain ovia johonkin niin kuin popimpiin labelituotantoihin tai jotain vai? Ehkä se oli vaan jotenkin silleen, että mä silloin jo olin kelannut silleen, että mä haluan pystyä tehdä mitä vaan musaa. Ja sitä kautta mä oon varmaan päätänyt tekemään tuon rock, niin kuin silleen, tiedätkö, tosi analogisen rockilevy silleen koneella. Niin mä oon silloin jo varmaan päättänyt sen, että mä haluan pystyä tehdä ihan mitä vaan musaa. Ja just silleen tänä vuonna mä oon masteroinut silleen biisejä. Silleen, että mä vaikka silleen just edulle, kun oon masteroinut tällä hetkellä, se kuulostaa mun mielestä silleen aika... Niin kuin silleen, onko se sun masteroitavainen? Joo. Ai sä masteroit? Mä luulet, sä miksaat sitä? No molemmat. Ja molemmat, joo. Sen pitäisi tulla siis jouluksi, niin sen takia... Niin edunlevy tulee siis jouluna. Tää jakso tulee ensi viikolla, eli just joskus Just ennen joulua, eli ei ole vielä tullut jakso, mutta tsekakkaa, siis edunlevy on tulossa, siellä on tuottajina Valde, ainakin eikö Hugokin ole tuottamassa. Hugonenkin musta tuottaa. Eli Olari, niin kuin legenda, on ottanut vähän nuorempia tyyppejä tuottaa. Joo. Kuuluuko se soundissa? Kuuluu. Se, että mä oon henkilökohtaisesti päässyt toteuttaa sellaisia soundi-juttuja, tiedätkö, mitä mä oon just 14-vuotiaan olarilaisen fiilistellyt, tiedätkö, silleen, että musta jopa tuntuu siltä tavallaan, että mä pääsen kanavoimaan, tiedätkö, jotain niitä punatiilitaloja, tiedätkö, siihen soundiin. Nice. Meikä läppä. Kyllä se on oikeasti se ihan varmasti aika leija juttu just sulle. Tuottaa Olarin legendaa, tiedätkö? Se on tosiaan. Pakko sanoa, että se biisi, mikä sieltä tulee Davonkaan, niin se on... Onko se joku vanha fiitti Davolta vai onko se äänittänyt se? Mä ymmärtän, että se äijä ei rekkaa kauheasti vissiin vai? Ei, tämän takia mä sanoin, että shoutout 2018, koska toi vissiin niiden 2018 tekemä biisi. Joo. Semmoiseen Lil Yachty-type biittiin. Ja se on bängää.
Edu siis sanoo, se sanoo siinä sen vuoden 2018, eli se on niinku deitannut sen itekin. Niin tämän takia tiedät, että sä säädät 2018, okay, okay, okay. Just tänään. Damn. Eli bangeri levy on tulossa? Ehdottomasti, ja siis mä ite digaan siis tosi paljon. Ja niin kuin silleen, että aiemmin kun just tässä keskusteltiin jonkin tavalla shokkiarvosta, niin Edus on mun mielestä magein puoli se, että se on niin kuin silleen ihan oikea visionääri silleen, että ja semmonen niin kuin, että se huomioi joka ikiselle aikuiselle, että ne on paskonut housuun lapsena. Joo. Että jos sä et pysty aikuisena sisäistää sitä, että sä oot joskus ollut tumpelo, skidi, niin Edu on tavallaan se, joka muistuttaa sit siitä. Maanpäällinen ego-kuolema. Joo, jotain. Sellainen muistuttelemassa sua, että sä et oo mitään. Jotain tommoista. Mutta toi on ihan hyvä, pitää jalat maassa. Sitä välillä unohtaa, että kaikki on ollut pieniä lapsia, tiedätkö? Niin. Ei pidä olla liian YM loppujen lopuksi. Mitä tota siis, miten tää teidän yhteistyö alkoi siis Edun kanssa? Oletteko se tuntenut pitkään? Ei siis, Hugo oli tutustunut siihen jossain. Joo. Ja tota, jotain kautta ja sit se oli silleen, että tuuks mä duunaan, niin totta kai. No totta kai. En mä oo varmaan ikinä sanonut mihinkään projektiin oikeastaan, ei. Et niin no kun musta tuntuu kans, että sen takia sä olet kiinnostava vieras tähän, koska mä just mietin sua, niin sä et harvemmin sanot niinku projektille ei, sä hyppäät mihin vaan. Ja se on jotenkin arvostettavaa, että miten sä jaksat innostua joka ikisestä asiasta, mikä niinku sun mielestä on cool. Joo, mun mielestä melkein kaikki on maailmassa on niin, cool. Oli se sitten joku tiedäkö mielenosoitus keikan tiedäkö miksaaminen tai se, että sä tuut auttaa mua tiedäkö musahommissa tai podissa tai tiedäkö lähdet tonne tekee huukkiin tai tänne tekee rockabiliin. Se on läppä, sä lähdet mihin vaan. Todellakin, koska silleen, että maailma on niin vitsin magee. Mutta onhan jengi niinku tosi generaattuneita loppujen lopuksi. Niinku, niin. Tuntuu, niinku, että tuottajakin on aika sillä lailla, että jos mennään totta kai, jos sä teet tuottamista niinku työksesi, niin sitten asia erikseen. Mutta enemmän se, ketä vaikka tekee vaan niinku harrastuksena, niin sitten musta tuntuu, että ne niinku keskittää kaiken vaan yhteen genreen, eikä sillä lailla liikaa lähde kokeilemaan ehkä muita, tiedätkö, ainakaan liian rajusti. Niin toi on ihan kiva, että sä lähdet se on, vaan. Ja siis toikin on siis sellainen asia, mitä mä oon kadehtinut ihmisissä, jotka on silleen tosi niin oman leinin, ja sitten ne handlaa sen tosi hyvin. Niin silleen, että mä oon ladannut sen FL Studio sen takia, että mä oppisin tekemään niin kuin Kyoto, tai niin kuin silleen, niin kuin Cloud Rappia. Ja se on tavallaan se mun niin kuin henkilökohtainen tavallaan niin kuin jonkinlainen musiikillinen äidinkieli, mä sanoisin. Ja niin kuin sit sen lisäksi tietenkin mä haluan pystyä vaan näkemään se niin kuin silleen, että onhan himasta jostain päästävä. Ei, että se niin kuin silleen mieluummin kiertää maailmaa elämässä, kun ei kierrä. Se on ihan totta. On nähtävä mieluummin. Ja sä oot nähnyt paljon, sä oot ollut monella studiolla. Viimeksi kun puhuttiin sun studiomeiningistä, sä olit, ennen kuin hypättiin juttelemaan muista jutusta tässä, niin se tasojen rekord, se kiinnostaa mua vielä. Sä olit siellä tuottamassa, sä olit opankaa siellä siis. Joo, että tossa oli just siinä välissä Lindemani, sitten mä tein Steen ykkösellä yhden levy. Steen ykkösellä? Joo. Mistä tunnet Steen ykkösen ja miten sä päädyit tuottaa sitä? Sekin on kuitenkin aika paljon vanhempi kuin sä ja on. Tosi niin kuin vanhan liiton itelegenda. Joo, se on mun henkilökohtainen, tiedätkö, semmonen niinku siellä niinku, että jos mä luettelen henkilöitä, siis mulla on puhelimessa sellainen muistiinpano, kun niinku, mihin mä oon listannut silleen, että keist, niinku, mitä kuvia mun pitää printtaa, että mä duunaan sellaisen jonkinnäköisen, tiedätkö, seinäjulisteen, tiedätkö, jos on vaan, tiedätkö, inspiroivia tyyppejä niinku, elämästä silleen, että siellä on just, en mä tiedä, onko teen yksi lista vielä, koska siellä ei hirveästi mun mielestä ole mitään niin kuin niin lähellä olevia. Mikä on sun Mount Rushmore, tiedätkö? No siellä on just silleen, no se Kanye on yksi semmonen muotisuunnittelija kuin Walter Van Buren. Se on niin kuin, sen tyyli on niin villi. Ja mä samaistun siihen tyyppiin ulkonäön, niin kuin silleen, ja se W-juttu. Ja mä kerkäsin aiemmin saada ottaa sen Super Mario Land 2-pelin. Joo. Niin Wario on tehnyt ensi esiintymisensä, niin tiedätkö se tuplavea jotenkin, tiedätkö, mä identifioidun siihen vaan niin paljon, tiedätkö, että niin kuin Wario outo haamu. Mulla on siis I'm Wario when I'm Mario Kart, tiedätkö. Mulla on se Wario Paitsi, että viimeksi en käännen ollut.
Eikö? Koska mä oon vältellyt sitä varjoa, koska tiedätkö, se on kuitenkin se tyyppi, joka on silleen, tiedätkö, bädi. Tai niinku, ei bädi, vaan silleen pahis. Tiedätkö, silleen, että se heittää pommeja, tiedätkö. Eikö se ole vähän kiusaaja, se on vähän buljaaja, niin, tiedätkö? Silleen, että mä en halua samaistua sellaisiin tyyppeihin, vaikka mä itse... Se on vituleppä, tiedätkö se futispelin Mariosta? Mulla on Switchillä, niin mä ostin sen, se on remasteroitu, mutta se on niinku Super Mario, joku Street Soccer. Niin siinä, tiedätkö, varjo, kun se tekee maali, se on kokonaisen valkosipuli. Se on mega fucked up. Mario on niin paha äijä, että sitä ei kiinnosta yhtään. Ei kun Wario siis, ei Mario. Mariokin on itse asiassa paha äijä, jos miettii. Se stomppaa jengiä, ei mitään ongelmaa. Mario on sit läppä, että se on niinku main character tosi monessa pelissä, mutta se on vähän NPC, tiedäkö loppujen lopuksi tommosissa. Se on varmaan en mä sillä valkkaisi ekana Mario, vaikka se Mario tarvitsis, vaikka se nimi on siinä. Silleen, että kelaa, että Mario on vittu semmonen, niinku, se on keski-ikäinen ukko. Ja sit se on niinku maailman suosituin pelihahmo. Kelaa. Silleen, että ei keski-ikäinen ukko ole niin seksikäs yleensä. Tai no, jos miettii. Mut silleen, tässä se on, tässä se on. Siis silleen, että kelaa putkimies. Silleen, että niinku everyday Joe. Samaistuitko sä Luigi vai Mario enemmän? Mario. Joo. Luigi on vähän side-tyyppi. Ei, Luigi on se chillimpi. Se on chillimpi, mutta se on vähän kujo. Hyppii vitun korkealla. Joo, se on totta. Heija jätkä. But this se on chilli. Okei, okay, eli Super Mario peli olisi Mount Rushmoreissa. Se koko peli olisi siellä. Sä luettelit sulle tärkeitä, motivoivia asioita. Ei kun siis, siellä olisi jotain ihmisiä siis, niin kuin siinä listalla. Joo. En mä tiedä, onko Mario pelisarja kyllä, mutta pelisarja olisi Mount Rushmore olisi. No GTA 6 on tulos, GTA on, mä oon kerännyt joskus. No siihen vitoseen mennäs kaikki. Joo. Silleen, että mulla on ollut se GTA-vaihe, tiedätkö, yläasteella. Millä sä niinku keräsit kaikki ne? Kaikki. Siis silleen, että mulla oli... Onko sulla edelleenkin himas siis niinku eri konsolit, millä sä pelaat? Niinku... Ei vitus. Mutta eihän niitä kaikki silleen... on remasteroitu vai mitä sä meinaat? Mulla oli 360, Xbox 360 silloin ja Pleikka 2. Eli siihen sain niinku jo, tiedätkö, kaikki melkein. Ja sit mulla oli PSP. Ja sit mulla on Nintendo DS. Joo. Sitten koneelle sai jopa ladattua ne ihan ekat. Emulaattorit sun muut. Joo. Vittu kova. Mut joo, GTA. GTA on peliä, mä oon Trashmore, sehattomasti. Minecraft, koska se on uniikki peli. Silleen... Mä oon open, mä oon, tiedätkö, open world tyyppi. Sä tykkäät seikkailla. Breath of the Wild, ja vitsi mä en oo päässyt vielä pelaa sitä. Tears of Kingdomia. Mä en ole pelannut sitä Breath of the Wildiikaan. Mulla on Switchin himassa, mä oon jotenkin ollut vähän saanut. Se on maailman paras open world peli. Mä oon ymmärtänyt, kaikki on hehkuttanut sitä niin vuoron perään. Ilmeisesti siis Tears of Kingdom on sitten... Vaan toi on paras. Ei kun paras. Ai paras. Se on vielä niin upgradeattu. Niin. Okei. Nice. Pitää ottaa testiä. Mut jos päästään ihan vielä siitä... Siis mulla ei ole Switchiä. Ja silti mä sanoin, että Breath of the Wild on heittänyt. Missä olet pelannut sitten sitä? Kyllä nyt on Switch. Niin, aina käynyt. Se on yksi tällä hetkellä just talous, mutta aina on Switchin talous. Aina on jollain Switchin talous. Sitten tunnistaa mukavat gamerit. Sitten tunnistaa mun Mario Kart 8 osaamisen. Muistat sä, kun mä tyyliin, teillä on ollut jotkut bileet. Sitten mä oon ollut silleen, no kyllä mä nyt Mario Kartin händlää. Teillä on ollut vitun pro-jengiä talossa, mä oon ollut vaan silleen. Meillä on oikeesti friendiporukassa tosi hyviä pelaajia. Just yksi mun pikku vielä friendi halusi, se tuli meille käymään. Sit me oltiin sovittu vartavasti, että se joskus haastaa mut. Ja nyt se halusi haastaa mut Mario Kartissa. Ei riittänyt millään. Meillä on aina kun on synttärit meillä talossa, niin sitten, tai yleensä synttärit, niin meillä on niin Mario Kart-tournamentti. Ja sitten meillä on ollut semmoinen, niin just kun säkin oot ollutkin, niin siellä on ollut välillä niin semmoinen mitali. Mutta sitten se on välillä sellainen, että jengi ei niin palauta niitä, vaikka se pitäisi olla kiertävä palkinto. Jonka mä ymmärrän, koska Mario Kart-tournamentti voittaminen juurissa. Tiedätkö sillä kun jengi... Yleensä se tyyppi voittaa, joka on vähiten juurissa. Voitko uskoa? Niin sitten joo, mä en ole ikin voittanut. Iino voitti kerran ainakin. Mutta sittenhän se jää teille. Sitten se jää meille jo silloin kerran. Mutta aika on ollut paljon voittajia, mutta joo, se on hauskaa. Päästään ihan siihen alkuun, mistä puhuttiin, niin se Steen ykkönen. Niin joo. Se on sulle motivoiva. Se oli Kale. Kale-levy. Ai niin, se ei ole enää, se ei ole Steen ykkönen ollut pitkään aikaan sillä nimellä. Totta. Entinen Steen ykkönen, Kale-levy. Eli sä tuotit Kale-levy ja nauhoitin. Niin sitten miten
Oliko se kanssa ihan niin kuin perinteistä semmoista itäräppiä vai minkä tyyppinen levy se oli? Mulla on ehkä vähän hoi, että mikä levy on. Se oli siis semmoinen mixtape, joka oli siis nimeltään niin kuin vuodesta vuoteen. Joo. Vähän niin kuin tämän jaksonkin teema on täällä vähän ollut. Ja sitten ollaan hyvin tästä aiheessa. Mutta se oli nimenomaan silleen Steen 1 eran ja sen niin kuin jälkeen. Ja se on nimenomaan silleen lähempänä ehkä tätä kirjailijasta Stenkkaa. Joo. Et niin kuin silleen huomattavasti paljon avarammin. Steen 1 on ollut ihan vitun avaramielinen rap, niin kuin lyyrikko mun mielestä alusta asti. Siis silleen, että siinä missä on ollut ihan hyperprovosoiva, niin se koko pointtihan on nimenomaan just niin kuin tarjota näkökulmia, mitkä ei ole yleisesti niin edustettuja. Niin mikä se on se Steen-Kristeeseen, voiko sitä syyttää, sehän vaan pisti kylmäksi pari kyttää. Mut silleen Ice-T on se, tiedätkö, yksi ekoi superstar-räppäreitä. Joo. Mutta silleen Steen ykkösen siis runoi kontrollihuoneen. Siis silleen, siis jopa siihen sen tokalevyn Varastapomo. Sitten sillä oli Varastapomolta ajatusrikoksia, runoi kontrollihuoneen. Nehän on täynnä jo silleen niin kuin korkea luokkasta mun mielestä niin kuin lyriikkaa. Joo, ei se siis mikään paskarunoilija ottaa, että ehkä sillä, että kyllä se niin kuin sen kyllä sen punchline on kiva kuunnella, ja tuottaja, vaikka ne onkin aika suoria ja rajoja välillä. Tiedätkö? Ja sehän on niinku oikeasti periaatteessa tuottajajämä. Joo. Silleen, että se on, niinku, se on kokonaisvaltainen artisti. Miten sä tutustuit siihen? Se oli ehkä just tämän kautta, kun kysyit aiemmin, että koska mä olin siellä HPS just nimenomaan tehnyt silleen jo niinku silleen paiskinut hommia, niin ehkä sitten just tämän Basecampin luotsaajan Tommi Suoknootin shoutout Flamtastic, se jotenkin sit kysyi multa vaan, että hei, haluu mennä ohottaa Stenkalle levyyn. Sitten mä olin vaan silleen, kai nyt. Ja silleen, ja olihan se siis jännää tapaa silleen just 18-vuotiaan silleen. Se oli, en mä edes muista siitä rehellisesti, siis silleen niinku, siitä on jo aikaa niin paljon ja kaikkea. Mä vaan muistan sen, että mä oon jo joidenkin Halloween-bileiden jälkeen ollut siis maailmassa ihan hillittömässä darras. Mä oon ollut Lucky Fansissa joku 3 tuntia vaan sitä ennen silleen, että se kerää itteeni. Ja kohta mä mennään ottaa Stenkkaa, tiedätkö? Ja en mä tiedä, sit me tultiinkin tosi hyvin juttuun. Sit mä vietin 21-vuotissynttärit sen hepun kanssa. Me hengättiin just 2017 kesällä huolella. Et silleen pääsin tutustumaan siihen heppuun ja se kerran, koska silloin mä oon tehnyt kanssa niitä omia biisejä noihinkin aikoihin vielä. Sit se kerran kysyi 2019, munkin piti olla siis mörssireissä, muistat tämän jutun? Joo. Silloin se oli silleen, että jos se tuottaisi mulle levy, niin mä oon vastannut silloin silleen, että niinku. Mä en tiedä, miksi mä oon silloin jotenkin kelannut, että mä haluan mieluummin selvittää, niin kuin silleen, että mä haluan löytää oman juttuni. Joo. Mut mä oon tehnyt tollasia, silleen, että siinä missä just heitettiin tää läppä, että en mä sano mihinkään ei, niin mä sanon niihin juttuihin aina ei, mitkä ois niin kuin nimenomaan silleen niitä juttuja, mihin pitäis sanoa joo. Niin, se edes ottais omaa hommaa. Joo, tiedätkö, silleen rahaa, tiedätkö, silleen, just silleen 2018 olisiko ollut, oli silleen, että mun piti mennä, niin kuin silleen 2017-2018 mulla oli silleen, että mun piti mennä silleen soolo-artistina, jos silleen parillekin, niin kuin silleen labelille. Joo, että sä teit silloin Valde Arthur nimellä. Just. Arthur vai Arthur, kumpi tuli? Arthur, joo. Arthur Hole, joo. Toinen nimi. Niin, siis kuitenkin, sori, jatka olisin vaan droppaa nimen tolle. Kuuluu varmaan tähän vaiheeseen. Joo. Mutta niin. Siis silleen, että silloin mä oon sanonut nimenomaan niin kuin niille levyyhtiöille, jotka on ollut silleen, että joo. Niin mä oon ollut silleen niille, että mut jos ne haluan tehdä omaa juttua. Niin. Jos ne ei ole tuntunut oikealta, että sä muutenkaan ihan kauheasti räpännyt sen jälkeen, niin voi olla, että sä ehkä halusit muutenkin enemmän tuottaa, tiedätkö? Niin, ja siis silleen viimeistään siinä kohtaa, kun korona tuli, niin tiedätkö, mulla oli siinä kohtaa tekee opan kanssa semmonen biisi, kuin Helsingin henki, mikä oli jopa silleen kantaa ottava, ja sen
sitä mä just kelasin, että silleen, jos se tulee Julmahoo-labelin kautta, niin sit mä oon taas jotenkin silleen leinillä. Joo. Ja mä mieluummin haluutin, että sä et koko maailmaa auki. Joo, joo, joo. Niin sen takia mä oon sit ollut silleen sitoutumatta kovin paljon niin kuin se, niin kuin sellaisia, tiedätkö, sopimuksellisia asioihin. Joo, joo, joo. Sen takia mä oon välttynyt kanssa saamasta rahaa. Sen takia mä oon PA-aktiivisesti. Miten toi niinku toimii, kun sä kuitenkin oot ollut tuottamassa niinku isoikin labeleitä ja pienempiä niin yksittäisiä artisteja ja sitten isompia, isomman labelin artistejakin, niin eikö ne ole ikinä niinku kuumotellut sua tai yrittänyt tehdä sitten sillä? Tai että sä pystyt kuitenkin tekemään tänne omalla nimellä ilman, että sä Suomessa pystyy tuottaa muita ilman, että sä oot jonkun alla. Niin. Että ne ei tule mitenkään niinku, että ne ei niinku ole sillä, että me ei haluta sua, kun sä et ole meidän tuottaja tai tälleen. En mä usko, mutta kyllä jengi, koska sit kun jengi on sopimusten alla, niin kyllähän nyt jengi haluaa kans niinku edesauttaa niitä sopimuksia. Joo, joo, joo. Sä oot vaikka, tiedät sä oot jollain niinku yhtiöllä X, tiedät sä sillä, että niinku sä saat karenssia, jos sä tuotat muille, tiedät sä. Joo, joo, joo. Että niinku silleen, jos sä oot tollasissa tilanteessa, niin totta kai sä haluat mieluummin niinku silleen supportaa sitä, että jengi ei joutu sopimusteknisesti hankaliin tilanteisiin. No totta kai ihan ymmärrettävästi. Niin mä oon koittanut pitää vaan jutut silleen oikeasti vaan silleen fiilispohjalla. Joo, silleen, joo. Koska sillehän sitä musaamista tarvitsee oikeasti parhaimmillaan tehdä. No se on just totta. Mitäs teen ykkösen jälkeen tapahtuu? Sitten se ihan sama. Tai Kale siis, entinen niin. Teen ykkönen. Sitten mä sain just silleen samoihin aikoihin, sitten mä tein Palefacen kanssa muutama biisi. Mitä biisejä sä teit Palefacen kanssa? Oli semmonen Rare Vinska. Ne teki dokkarii. Favela Funk Finlandia. Joo, mä muistan, eikö siinä ollut Brasias ja Palefacen lähti käymään. Ja. Fabelassa, Brasiliassa. Joo. Ja joku muu. Oliko se sitten? Mitä? Semmoinen heppu kuin Jontte. Ah, Jontte, joo, sitä mä en saa ehkä tie. Joo. Joo, joo, joo. Mä muistan tämän jotenkin, eikö se oli joku lyhyt sarja tai joku tämmöinen? Sitten oli joku biisikin ja tällä. Joo, just se biisi, joo. Joo, joo, joo. Ja sä olit siitä tuottamassa. Joo. Mitäs muuta? Palefacen, siis se oli sama. Se teki sellaista biisiä kuin Emme suostu pelkäämään. Mega hyvä biisi. Jep. Mä muistan, mä olin tota... Siitä kesä... tuli remiksikin. Oliko se 2007, kun se tuli? 18? 16. 16, teemme sit aikaa. Se oli se tota, Soldiers of Odin kesä vuosi. No kun mä muistan, se kun mä olin nuori. Se oli sairas vuosi, mä mietin tätä vitu poliittista ilmapiiriä. Se oli vitu fucked up vuosi, jengi rupesi tekemään katupartioita. Muistatko sen, että keskellä Stacey, siellä niinku Ateneumin päädys on ollut leiri niin kuin pakkopalautuksia vastaan. Tai silleen, että... Joo, jengi joo, ja jengi oli niitä tiekkiä, ja sitten siellä oli ihan ja viittu. Ja toisella puolen sitä, mikä se tori on siis? Se bussitori, se viittu on iso tori. Siinä kasinon päädys on natsileiri. Joo, joo, joo. Ja se on puoli vuotta se tilanne. Se siellä oli vitun absurdi, ja se oli muutenkin sitä erää, kun oli MV-lehti. Muistatko se MV-lehti? No muistan. Vittu se on ollut rankkaa erää. Jengi oli vittuun rasisteja siihen aikaan. Mä muistan, tiedätkö, se oli ensimmäistä niinku kertaa, kun mä olin sellainen, damn, että jengi vaan yhtäkkiä on ihan vittuun rasisteja. Mä oon tullut Suomeen, jengi oli sieltä, oha, vittu sepe, ruskeet tukka, ruskeet silmät. Sitten jengi oli sieltä, että vittu, sä sun ruskeet silmät. Ihan yhtäkkiä vaan. Sitten mä olin vaan, mitä tapahtui. Ja sitten totta kai se näkyy laajemminkin toi, mutta joo, se oli outo erä. Mä muistan ton, mä olin kuin nuori taidelukiolainen siihen aikaan, kun tuli toi Emme suostu pelkäämään, niin sitten tota... Kävit sä torkkeli? Joo, mä kävin torkkeli. Koska sä sanot siinä biisissä. Joo, joo, joo. Joo, joo, joo. Torkkeli käytynä. Ja sitten tota, niin sitten tota, mä muistan, mä olin edelleenkin tosi anarkisti mielinen. Tai sillä tavalla, niin. Että mä oon tosi niin kuin, rasismia vastaan ja tiedätkö tällään ja tykkään kapinoida ja tällään. Niin, ja sitten mä muistan, se soi kyllä isosti luupilla, tiedätkö. Joo, ja se on vitsi hyvä biisi. Se on hyvä biisi. Mitä sä teit siihen siis? Mä olin siinä yhdessä sessiossa mukaan, kun sitä tehtiin ja sitten siinä oli... Palefase, Paleface, siinä oli silleen, että no mitä sä vetäisit tämän tai tämän kohan. Joo, joo, joo. Sitten mä heitin siellä keltanokkana silleen, että joo, vedä semmonen hädädädädädä flow, tiiätsä, tällaisia juttuja niinku. Ja sit mä painoin varmaan rekkiä siihen kanssa. Tällainen. Huomenna tulee teostot. Voisin katsoa taas siitä laskelmasta, että mitä siellä on. Nice, vai big money. Big shout out Paleface, man. Mut vittu kova. Vitun kova, se on iso biisi. Palefacen on iso goat. Se on iso goat, se on tehnyt paljon. Se on paljon. Me just tuli kuva, missä Suomen oli Suomen tärkeimpiä henkilöitä. Linnanjuhlissa superstarit jalassa. Jep!
Fuck Linnanjuhlat, mä pistin boikottiin tänä vuonna. Ei lähtenyt, mä en oikein tykkää. Mulle tulee mieleen nälkäpelit, tiekkö, että me katsotaan niinku, toisinpäin. Yleensä eliitti katsoo, niin me katsotaan niinku eliittiä, kun ne vaan porsastelee. Niin. Se olisi eri asia, jos Linnanjuhlat olisi pelkästään niinku veteraaneja, ne vähän mikä on jäljellä. Tai sitten tiekkö, oikeasti ihmisiä, että ketä on ansainnut olla siellä. Mutta kun siellä on tiekkö, jotain semmoisia puolivillaisia julkisia kansanedustajat joka vuosi. Se on vähän, mun mielestä se on vitu outoa. Kehtaa, että se name droppaa puolivillaisen julkiksen. No siis ei just semmosia, tiedätkö, ei kun siis just se on vaan outoa, kun just se on vaan hämmentävä konsepti. Mä en ymmärrä sitä. Mutta meemikuva, missä oli tuota, ootko pelannut Minecraftia? Oon pelannut, mutta siitä on aikaa kyllä. Mutta sä tiedät Nether, se, kun menee Netheriin, siinä on se portti. Joo. Niin joku oli tehnyt hyvä meemikuva, missä tiedätkö, siinä on se kättelytilaisuus, niin sit siellä on tiedätkö, semmoinen Nether-portti, missä tulee niin jombeita ja overworldia. Ja sit se punainen matto oli sitä vitun Nether-kiveä, mitä onkaan. Sitä se on. Se oli hyvä meemikuva. Vittu joo, pitää katsoa toi. Mun pitää lähettää sulle. Lähetä mulle sen. Shoutout nimen. Leevi jo toisen kerran, koska musta se jakoi sen. Shoutout Leevi. Ai Leevi YGS. Miten tota, sä olit Palefacen kanssa kahdella isolla biisellä, mitä sen jälkeen tapahtui? Me tehtiin Palefacen kanssa kolmas. Niin, tota, ainakin kolme. Mut siis, no mut anyway, neljä biisiä tehtiin. Mut siis sillä yksi niistä on kans semmonen Rikki Big Bandil oli semmonen remix. Joo. Juttu ja tota, sitkin tuli Vinsko ja tota, silloin joskus ja tota. Sitten mä tein siihen remixin ja se oli niinku eka mun Spotify. Tai se on niinku aikaisin Spotify-julkaisu, mitä mulla on nyt enää siellä. Joo. Siitkin tulee. No niin voi, siis se on siitkin vaan, että se on just silleen niinku cloud rap-versio Rikki Tikki Big Bandista. Damn, sekin on aika iso projekti se Rikki Tikki Big Band. Kaikkien tota, friendien porukat tykkää siitä. Joo, se on ihan vitsi hauska, jos silleen puhuttiin niistä hahmoista aiemmin, niin Se kun noi laittaa puvut päälle. Joo. Ja tiedätkö, se vetää swing bandil, swing jazz bandil. Joo. Niin, mä oon kuullut, että se on livenä tiedätkö, tosi hyvä. Se on niinku entertainmentti, niinku silleen kulttuuri, vitsi. Se on eräänlainen pinnacle. Joo. Ja voimia Redramalle. Ai niin, eikö se jäänyt nyt fuckiin jostain? Niin, ja itse asiassa just siinä biisissä, mikä mä remiksasin, niin se oli siitä hauskaa, että siis siinä on nimenomaan Redramalta pitkä verse, missä niinku pohtii syvästi sen omaa suhtautumista vaikka päihin. Se on semmoinen eksistentiaalinen verse, niin kuin silleen pitkä sellainen. Että joo, se on periaatteessa se koko biisikin itse asiassa, kun mä mietin, mutta silleen siinä se tota just niin kuin sanoo, siitä on ikuisuus, kun mä oon viimeksi kuullut äsken tämän biisin, mutta siis silloin sillä on tyyliä laineet, että mitä se veljenpoika, että niin kuin, mitä sit jos se enokin on poissa. Niin, tiiätsä, voimia Redramalle oikeasti silleen, niin kuin, ei ole helppoa kyllä vitsi. Päihde ongelmat on rankkoja konsepteja yleisestikin, tiiäksä, ei ne ikinä ole helppoa, tiiäkkä. Varsinkaan varmaan, jos on niin kuin ton tason julkis, että sua piinataan koko ajan, tiiäkkä, niin yritän nyt tiiäkkä, palautua rauhassa, kun kuka jos vähänkin tulee joku alamäki, Clouds niin uutisoi siitä, tiedätkö? Clouds, se biisi, Redraman biisi. Eikö siinä se Backstreet Boys-tyyppi? Joo. Se on kans vuoden 2010 parhaimpia biisejä. Joo. Ehdottomasti. Onko se niin vanha? Joo. No siis 2010-luvun sisällä. Ah, niin, joo. Se on ihan sikahyvä biisi mun mielestä. Eli sä lähit tekee vähän niinku Palefacen ja Rikki Tikki Big Bandin niin kuin, tai Palefacen kautta niin vähän sellainen niin kuin isomman skaalan tuottamista. Älä siis isommille. Joo. Mitä sen jälkeen? Major levyyhtiö. Joo. Saattaisi olla. Miten se poikii, kun pääsee tuottamaan tommosia isoja artisteja? Tuleeko sit yleensä niin kuin mitään lisäduunia vai onko se vaan semmoinen, että sun pitää vaan, jos käy hyvä säkä? Suomi on kuitenkin aika pieni maa. Niin joo. Ja ehkä sen takia mä oon itse välttynytkin silleen tosi sitovilta sopimuksilta. Kuten todettu, mä niin kuin mieluusti koen niin kuin maailmaa niin paljon velkeä kuin mahdollista. Ja maailma on pieni. Eihän se oikeasti ole, jos lähtee sitä kiertää tai jotain. Mutta maailma on pieni ja stadion vielä pienempi. Joo. Stadion tai niin kuin sillä vertaillen joihinkin muihin pääkaupunkeihin maailmassa, niin kyllä Helsinki, sillä stadion on vähän hiekkalaatikko. On. Tälleen mä kelaan sillä. No pinta-alaltaan tosi iso, mutta just sillä niin kuin kaikki näet, kuinka tiheästi jengi asuu ja kuinka paljon väliä
ihmisiä. Miljoona taitaa olla silleen pääkaupunkiseudulla ihmisiä. Joo. Tukholmassa miljoona. Joo. Et niinku Virossa taitaa olla yhteensä 1,5 miljoonaa ihmistä. Mut silleen, et niinku näil huudeel täällä päin maailmaa, niin silleen niinku ei tää on mikään New York. Joo. Silleen, et täälläkin silleen niinku top-juttu on niinku silleen määrällisesti tietenkin silleen rahatkin Suomessa on silleen, no onneksi big shout out tää Wavy, jotka nyt tekee siis niinku räppäreit, niinku IB, Kledos ja nää, jotka niinku tuo tota rahakuvioa niinku silleen jengen niinku mieli, niinku silleen oikeesti niinku silleen ajatuksia kanssa, et se ei oo vaan silleen se perus, et niinku no tästä saa hyvää näkyvyyttä. Koet sä, että jos artisti tekee niin kuin ennäs jenkkityylillä big money esiintymisiä ja musavideoissa näkyy tehkö rahaa ja tällä Shane, mitä ei näkynyt aiemmin, merkkivaatteet isommin, niin koet sä, että se luo myös enemmän niin kuin arvoa niin kuin koko räpille, että jengi rupeisi maksaa vaikka just niin kuin hinnanmukaisia keikkapalkioita tai sisäänosto niin kuin lippuja, just että mitä enemmän, musta tuntuu kans, että mitä enemmän jengi on tuonut esille sitä, että Suomessakin voidaan tehdä tiedätkö, sillain, niin kuin isomman maailman tyylisesti, niin musta tuntuu, että enemmän niin kuin räppärikki on lähtenyt tiedätkö, vaikka halleille kiertään, tiedätkö, ja enemmän näkee niin kuin ennäs nuorempia räppäreitä tiedätkö, megalavoilla ja tällä. Maksa Sex Money. No just toi, hyvä esimerkki tosta. Joo, siis mä oikeesti mä oon niin iloinen tästä meidän. Eli pitääkö asioita manifestoida ääneen, jotta ne tapahtuu? Joo, ja silleen kyllähän Cheekki todisti sen, että niinku, et se kakku vaan kasvaa. Tai siis silleen, että niinku se, että yksi heppu kasvattaa kakkuun, se meinaa sitä, että isompi biisi kaikille. Niin se on niinku silleen. Ja tosiaan siis silleen Suomessakin silleen top-juttu on niinku silleen määrällisesti vielä niinku ei kovin kaukana siitä minimistä. Verrattuna joo. Siis maailman suurimpaan sit johonkin industriin vaikka. Joo. Et silleen Suomenkin Drake, joku Mikael Gabriel on, tiedätkö, silleen niinku silleen Drake ja Mikael Gabrielin koko tai niinku tuloerot on niinku aika mittavat. Joo. Et siinä on tavallaan niinku verrannolliset eri maista. Et niinku joo, et Suomessa niinku määrät on pieniä, mut se on mun mielestä Suomessa siistein juttu. Etenkin nyt, tiedätkö, kun puhuu niin presidentinvaalien alla, voi ehkä mainitakin joku politiikan, joka nyt ollaan vähän sivuttukin ehkä aiheuttu. Totta kai. Piti tämä sanoa jo siinä kohtaa, kun me puhuttiin vuoden 2016 siitä, tiedätkö, rasistitilanteesta. Joo. Siis mä muistan silloin, tiedätkö, just metrosta, tiedätkö, niin kuin päätyi, jengi väänsi metroissa, niin kuin se olisi Iltalehden kommenttikenttä. Tiedätkö, silleen, että musta tuntuu, että niin kuin silleen, some oli jotenkin silleen, sellaisessa vaiheessa jengillä. Sisä niin kuin silleen ottaa haltuun nimenomaan, että sitten se tavallaan niin kuin heijastui niin kuin enemmän tai vähemmän silleen niin kuin oikeasti jengen IRL-käyttäytymiseen, että niin kuin silleen jengi ottaa kantaa niin kuin ne ottais, niin kuin ne keräis laikkeja, tiedätkö, jossain metroissa. Ja sitten mä oon siellä ollut jotenkin rasistien kanssa vääntämässä silleen, tiedätkö, jossain itiksessä silleen, että miksi vitussa on siellä huutamassa jollekin tuntemattomalle, että mitään. Mutta niin se, mut se on aina vähän, tiedätkö, oli kyse mistä tahansa, oli sitten niin kuin vaikka just 2014-16 vuosien pakolaisaalto, mikä just johdatti tuohon niin kuin isoon rasismiin, tai oli se sitten korona, niin tiedäkö, musta tuntuu, että aina kun on jotain tuommoisia massiivisia juttuja, niin sitten kaikista tulee, tiedäkö, niin kuin, tiedäkö sillä lailla, kaikki on niin kuin asiantuntijoita, ja osa on vaan puolesta ja osa vastaa, tiedäkö, mutta sitten kaikilla on, tiedäkö, oma mielipide, ja se on pakko tuoda tosi lujaa esille julkisestikin, se on jotenkin jännä. Mutta se koskee vaan, musta tuntuu vaan semmosia niinku isoja aiheita, tiedätkö, ja heidänkin tuu hypättää sulle mistään, että perunan kilohinta on noussut vähän isommaksi. Niin, ei ne. Vaikka se olisikin. Tietenkin sillä just, mitä jotenkin ehkä merkittävämpi asia on, niin tällä sitä enemmän siitä puhuu. Ja just silleen, että niinku, tiedätkö mikä on Cambridge Analytica? Ei. Se liittyy silleen siihen, miten Donald Trump keräs ääniä. Joo. Ja että miten siihen aikaan niinku silleen promotoitiin tällaista niin kuin vaaliehdokkaita, että kun sulla on ne algoritmit, niin joku Facebook pystyy just lukea silleen, niin kuin, tiedätkö, yksilökohtaisesti, että mitä se haluaisi äänestää, ja sitten se voi vaikuttaa siihen kanssa. Niin tavallaan se, että vuonna 2016 jo oli siis se tilanne, että jengin algoritmiin on päätynyt sit niin, tiedätkö, niin kuin silleen klikkauksia keräävää kamaa, että niiden niin kuin mielipiteet heijastuu niiden katukäyttö, niin kuin sille IRL-käyttäytymiseen, missä sitten ne
on saanut niin paljon MV-lehden, tiedätkö, otsikoit feediinsä, että ne menee metroon huutamaan niitä samoja läppiä, kun mitä joku on klikkejä kerran. Tiedätkö, tämä on se mun aiempi pointti Andrew Tateista. Silleen, että mä en vieläkään siis tiedä Andrew Tateista mitään muuta kuin ne provosoivimmat läpät. Että niin kuin silleen, mitä mä oon ymmärtänyt, niin sekin heppu on niin kuin motivational speaker ja ihmiskauppias. Niin kuin silleen, että niin kuin siinä, missä joku voi olla Kanye Westissä silleen sitä mieltä, että se on silleen provosoiva jätkä, mutta ymmärtääkseni Kanye ei ole ihmiskauppias. Ei ole. Niin kuin silleen, mutta siinä on silleen skidiero, että minkä takia jotain klikkaa. Ainakaan vielä, se perusti sen uskonnollisen puolella lahko. Eikö sillä ollut jotain villagea tai jotain tämän tyyppistä? Ai joo, sinne siis voi pysty muuttaa ja tällainen. Niin Jeesi Jeesi kyllä. Siis, eikö siis se taisi olla, että se oli Uganda silloin kartoitettu. Shoutout vuosi 2018. Elikkä Yandi-era, kun se oli kartoittamassa sellaisia, niin kuin, sitä kutsutaan vissiin Amerikaksi low cost, tiedätkö, elämistä. Eli suomeksi, tiedätkö, niin kuin silleen halpaa asumista. Niin silleen samalla lailla, niin että mitä saa järjestettyä halvasti, niin kuin, tiedätkö, jengille elinmahdollisuudet. Niin, mitäs tää nyt liittykää tuohon äskeiseen läppään, oli siis se, että tässä presidentinvaali... Niin, siis se, että niin kuin määrällisesti Suomessa asiat on tosiaan niin kuin pieniä. Että Suomessa silleen 10 000 ihmistä tai 50 000 ihmistä, niin sehän on jo prosentti koko kansasta. 50 000 ihmistä. Onko prosentti? Mä en ihan varma. Montaks nollaa 5 miljoonassa? 6? 6 nollaa miljoonassa. Joten 1% on siitä pari nollaa pois. Niin sehän meinaa sitten 50 000 ihmistä. Se on totta. Ja 50 000 ihmistä taitaa mahtua johonkin Hartwall stadionilla. Joo. Niin silleen, että sä voit kerää prosentin suomalaisia, tiedätkö, yhteen spottiin. 1%. Jos sulla on 100 spottia, sulla on koko Suomen kansa. Niin kuin silleen kelaa sitä. Siis silleen, että sä voit vaikuttaa Suomessa suhteellisesti tosi paljon määrällisesti vähemmällä hommalla. Vähän niin kuin. Ja niin kuin sitä kautta esimerkiksi vaikka poliittinen vaikuttaminen on myös supertärkeä. Niin kuin silleen, että siinä on tavallaan vastuut jengillä, että mitä ne lakoo. Koetat, se on iisimpi vai vaikeampaa verrattuna vaikka johonkin jenkkeihin tai Kiinaan tai... Venäjään, tiedätkö, että niillä on paljon porukkaa ja paljon tälleen. Iisimpää. Joo, se on just vähemmän kilpailu. Tiedätkö, silleen, että niinku, kyllä hiekkalaatikkoa, siellä on helpompi kokeilla asioita kuin jollain, tiedätkö, niinku, rakennustyömaalla. Ja kaikki on suhteellista, koska se 5 miljoonaa striimi on Suomessa vitusti, mutta jenkeissä se ei ole kauheasti. Ei ne. Oot ihan oikeassa. Eikö jenkit ole, siellä on joku 350 miljoonaa ihmistä? Siellä on tosi mä paljon. Mä oon miettinyt silleen, että Suomi on niinku kymmenesosa jenkeistä, niin se on tätä vähän. Me puhuttiin sitä sun musahommista, tiedätkö? Niin oli se Rikitik Big Bandi. Mitä sen jälkeen tapahtui, ennen kuin sä päädyit nykyään tuottaa Emmaa ja Edu? Mm. Ja Kuuskulma ei. Mm. Mitä, onko siinä välissä ollut mitään enempää mainittamisen arvosta, vai haluatko mennä suoraan noihin uudimpiin artisteihin? Vuoden 2019 jälkeen tuli korona ja silloin mä oon asunut Kallenkaan ja silloin niin kuin Hugo ja Kalle on ruvennut tutustua silleen niin kuin musakuvioissa viimeistään ja Kings oli silloin aktiivinen ja 2020 lopuilla sit mä oon varmaan ruvennut sekä just Emmankaan. Ja sit sen jälkeen on ollut sit enemmän sellainen kausi just silleen, että on ollut niin kuin silleen, mä oon ollut ihan vaan locked in opettelemassa teknisesti musan tekoa ihan kaikkien kanssa taas, että ketä on vaan tullut vastaan. Ja mä voisin shoutouttaa vitsi kaikki. Tekis mieli shoutouttaa kenen kanssa tehnyt musaa tässä muualla. Shoutouttaa kaikki, sä voit heittää kaikki. Kaikki mitä tulee nyt mieleen, jos sä haluat. Mut sit se on paha, jos joku unohtaa. Se on ihan ymmärrettävää. Niin. Se on rohkea heitto. En mä kyllä edes unoha, jos mä luettelen vaan. Big up Mary. Big up Nasim. Big Reas. Chibi tietenkin myös. Bosses oleellisesti. Kankaanpää Otto, joka haslaa tällä hetkellä Siilinpesän jotain uutta klubia siinä vieressä. Se siis Kankaanpää. Siili. Siili. Ai vittu, mitä vittu? Mistä te tulet Kankaanpäästä porukkaan?
Otto oli tuttu siis, mä oon kato karvialainen, Kankaanpää on ihan siinä vieressä. Aa! Nyt mä opin jotain Suomen geologiasta. Joo, Karvia siinä vieressä. Mä oon ollut siis keikalla, en oo Siilis ollut, mutta Stagessa joskus oli keikalla. Joo. Junonkaan oli siellä, siitäkin on aikaa. Joo. Mut joo, Siili on tosi suosittu paikka. Mistä sä tunnet tyyppi Kankaanpää? No siis se Kankaanpääläinen oli tullut stadiin. Ai joo joo. Ja shoutout Aaron Bojang, Salkkareista tuttu. Se oli... Otto oli kysynyt siltä, että tunteeko se jotain, että ne oli puhunut musasta. Joo. Ja sitten Aaron linkkasi meikä sen kanssa ja sitten me ruvettiin tekemään Oton kanssa musaa. Nythän Otto asuu, ei kun se asuu Kankaanpäässä nyt puoli vuotta, mutta nyt se asuu Tampereen. Joo, joo, joo. Sitten shoutout René Böök, jonka kanssa varmaan tehdään lisää musaa piakkoja taas. Sitten shoutout, vitsi, koko YGS-posse. Elikkä Angi, Nisa, Radik, Speks, tiiätsä. YGS Life, niillä on hyvä meininki. Antanut mullekin joskus keikkachanssin Kallion Blockbarilla, joskus 2018-2019. Ne on tukenut paljon pieniä tekijöitä. Big shoutout Mertsi Meroon, koska sen kautta... Meroni passa se peroni. Kyllä, sen biisin mä nauhoitin muuta kanssa. Oikeesti? Vittu äijä, sä oot joka biisi. Muista itse asiassa, että silloin kun Opa kysyi se biisi Raitoi vuonna lokakuussa 2017 olisiko ollut, tai vähän joskus silloin, niin silloin mä oon ollut taas sit sellaisessa elämänvaiheessa, että mä oon ollut silleen, mä en tee enää mitään. Joo. Mutta se oli silleen ihan siisti juttu itse asiassa, että Opa silloin kysyi Pajafellahan oli siinä biisissä. Sitten mä olin silleen, että ai vitsi, Pajafella on kyllä vitsi, että bulttia ei. Se oli sitä erää. Mäkin seurasin tarkasti Pajafellan musaa, tiedätkö silloin, että musta tuntui, että silloin ei ole liikaa musaa, niin tsekkasi kaikki se fiitikki, tiedätkö kyllä silloin, kyllä. Tarkasti läpi. Fella on niin gold. Siis mikä se oli se OG-räppinimi? Mä muistan joskus kuuntelin, tiedätkö se. Vittu, sillä oli joku toinen räppinimi, mä muistan vittu, tuli kunnon fläsäri. Mutta joo, ihan sama. Siis ennen niin kuin näsin näillä haita. Joo, joo, oikeastaan. Joo, se räppäsi eri nimellä ja silloin oli mä oon joku... kuullut tästä, joo. Mä muistan, meillä oli joku, tiedätkö... Sen aikaisella, kenen kanssa mä tein musaa friendillä, niin, niin silloin oli joku tiedäkö, linkki niin kuin johonkin YouTube-videoon, joka oltiin niin kuin pistetty salaseksi tai tällä, mutta se oli just niin kuin, tyyli Pajafellan tiedäkö, vanhalla nimellä tai joku tämmöinen, niin me kuunneltiin sitä. Ei se ollut niin dänkkinen mun mielestä. Okay. Mutta kuitenkin... Big shoutout Pajafella, koska siis se keikka Helmu irtoiksi pienet tapahtumas Roihupellossa. No Roihupelto? Plugikujalla. On paras Suomen rap-keikka, mitä mä oon tänä vuonna nähnyt. Ai mulla vittu! Oli, mulla oli heittämällä, tiedätkö, paras. Vittu kova, vittu. Miksi me klikataan? Koska mä oon yksi järjestäjistä. Niin tietenkin, totta kai, mutta siis mä jotenkin kelasin silleen. Mä oon vittu kiitollinen, että siis onnistunut järjestäjä. Siis klikataan ihan siis sen puolesta, kuinka hauskaa se oli. Kiitos, toi vittu, se oli kyllä tosi kiva keikka. Olla kaikki porukalla kiitollisia kaikille, kyllä, ketä tuli sinne esiintyä. Kyllä. Ja kiitollisia Pajafellalle myöskin, se oli meille kaikkia tosi. Tosi semmoinen, niin kuin, se oli ehkä vähän semmoinen järjestäjien fanihetki, tai tiedätkö, sillä, että kaikki tykätään kuitenkin jumittaa ja kuunnella tiedätkö, Pajafellaa, niin se oli kiva, että tuli niin kuin aina meidän studiospoteille tiedätkö, vetää sen biisejä. Tuo oli ihan, niin kuin, tuli semmoinen fiilis, että tämä on se, mitä tiedätkö, julkikset tekee, kun niillä on synttärit tai jotain, tiedätkö. Mutta sitten täälläkin vaan musiikkielet. Siellä ehdottomasti just oli sillä, niin kuin jotenkin se kulttuurifiilis, tiedätkö, sillä, että kaikki tekee sitä niin kuin nimenomaan sitä intohimosta vasta, niin kuin sitä musaa kohtaa. Joo, joo, just se, että kun tykkää niin paljon, tiedätkö, totta kai. Haluaa pitää kivaa ja se on niin kuin... Ja unelmahan olisi, että tulisi enemmän eventtejä ja että pystyisi niin kuin bukkaa enemmänkin semmoisia kovempia nimiä, mitä niin kuin on aina kuunnellut. Joo. Tai sillä lailla, että eihän se, niin kuin, ei se loppujen lopuksi ole mitenkään egoistista, se on mun mielestä niin kuin hyvää syttyä. Todella, että tietenkin eventin bygaaminen on niin kuin aina hemo homma. Kaikki se rakentaminen, että niin kuin shoutout kaikki, jotka on Elmulla. Joo, ja se... Siellä on hyvä meininki ja kaikki muukin, ketä duunaa eventtejä, ei ole helppoa kyllä. Kaikki, jotka duunaa mitä tahansa shoutout. Jos jengit pääsee sängystä ulos aamulla, niin se on jo tiedät, se on joskus aika paljon. Se on iso win vittu. Eli sä shoutoutit Pajafella, mitä sen jälkeen, ketä muita? Ai niin jo. Sulla oli pitkä shoutout-lista. Niin olisi, siis kaikki, kenen kanssa on tullut tehtyä nyt tuo YG-studiolla. Niin mainitsin, joo kyllä mä mainitsin tuossa alussa, että siis mullahan tällä hetkellä ihan vitsin jännä viikko meneillään, että myös on tää studion muutos. Elikkä joo. Rest in peace YGS-studio, uudelleen shoutout kuin länki, se heppu piti sitä held it down, tiedätkö kaikki nämä vuodet, korona ja muuta. Menikö se nyt säppiin siis? Joo. Siis konsepti? No
toivottavasti ei. Mä sanoin Änkille, koska Änki on tehnyt siitä niinku levyyhtiön myös. Mä oon sanonut sille, tai niinku ainakin joku jakelu silloin. Sara Safak. Sen single tuli muun muassa siellä, ja tai sieltä tuli musaa sen kautta. Ja Shoutout Deason, sieltä tuli myös YGS, Shoutout musaa. Ja Shoutout Deason niin kuin myöskin YGS OG-na, Big Homeena. Joo. Rehellisesti tekis meille shoutouttaa koko stadi. Toi on hyvä. Toi on vittu hyvä. Mä ymmärrän, sulla on niin paljon tyyppejä. Mä lupasin tänään shoutouttaa Oudi. Tää tulee vähän jännää kohtaa, mutta ehkä me aasin sillä tää nyt sitten kuuskulmaa. Niin shoutout Oudi, just sen kanssa olin tuo aiemmin. Hip-hop god kinda. Äijä, eikäs pelkästään, eikäs vähäkään. Mä olin siis Oudi on niin. Kuka Oudi? Oudi. Elikkä kuuskulma DJ tuottaja. Joo. Mä en tiedä, oliko se Kalle DJ:nä siellä irtoaks pieni? Oli. Noniin, kyllä mä sitten on tavannut. Joo, vaikutti tosi chilliltä ja nopeet läpät heitettiin. Kyllä. Totta kai aina saa heittää väli shoutoutteja. Shoutout sit koko kuuskulma gang. Tai Ora ja shoutout Jaro. Mä sanon Jaron tähän väliin kanssa, koska siis se uusi video Leon Sedin bändille on rehellisesti paras musavideo, mitä mä oon taas nähnyt pitkään aikaa. Mä en oo nähnyt sitä vielä. Kandee tsekkaa. Mun pitää katsoa. Laitakaa YouTubea. Jaro on lahjakasää ja sen videot on kiva katsella. Niin on kivat värit. Mä tykkään kivuissa väreissä. Mutta oh shit, siellä tippui joku juttu. Mutta mua kiinnostaa joskus, jos ollaan niinku ollut kiva jakso, ollut kiva saada äijä vieraaksi. Muutenkin kiva höpöttää muitakin asioita kuin musaan liittyviä juttuja. Mm. Se on aina vittu jees. Kyllä. Mun mielestä me voitais klousaa tää loppuosa tätä jaksoa just sillain menemällä näihin sun nykyisiin tuotantoihin, mitä olisi vaikka ehkä tulos, niin, mitä kannattaa tsekata. Haluaisitko avata vähän noita, just Emmaa, Edu, kuuskulmaa ehkä tulossa, onko tullut? Eli päästään tähän päivään. Eikä työstää tällä viikolla. Edun levy loppuu ensi viikolla. Mikä on levyn nimi? Antaa faijan Jörniä. Jee. Onks Jörniä niinku nussi? Ehkä. Joo. Mä en ole varma. Se kuulostaa siltä. Mut Edu sanoi itse, että Jörne on itse asiassa Hepun nimi. Olisiko Olarista jostain wayback? Ok. Eli siitä on ehkä tullut tää sit adjektiivikin. Ok. Vai meidän verbi? Joo. Joo. Edun levy on kuulemma striimauspalvelussa ensi sunnuntaina. Mä sanon sen loppuun tänä sunnuntaina. Ja sit tulee Emman levy. Mitä kautta se Edun levy tulee muuten? Jossain määrin independenttina vissiin. Ainakin meidän pitää saada se supernopea sinne striimaukseen, niin kai se jonkun Distrokidin kautta menee. Kahden viikon toi pitchaus. Meillä on kahden päivän toi bufferi nyt siihen. Ehkä noilla tuolla nimellä ei tarvii enää. Niin. Mut siis te ei tarvii enää pitsaa niin kuin muun, ehkä kaksi viikkoa aiemmin, että joku näkee. Siis eihän varmaan millekään playlisteille silleen tuputeta. Joo, no en mä tiedä. You never know. Mut joo, Emma. Ja sitten Emman levy tulee ensi vuoden alkupuolella. Se on ollut aika venattu levy. Se lähti aika lujaa ne ekat biisit, mitä tuli. Ne. Aika kova. Mikä on sun näkemys Emmasta artistina? Se on semmoinen, mitä ei mun mielestä ollut oikein Suomessa, tiedätkö? Muutenkin räppi on ollut aika miesvaltainen. Joo, ehdottomasti. Ja siis silleen niin kuin jakson alussa sopivasti tämä ympyrä suljetaan niin kuin silleen, että aloitin sanomalla, että jos ei oo kattonut, jos on rappidiggari eikä ole vielä seurannut M.A.ta, niin M.A.ta, niin nyt kandee. Kyllä. Se voisi käyttää tätä, mä en tiedä, onko siellä käytöstä. Toi on aika hyvä itse asiassa. Sä huikkaa silleen, että testaa toi. Se aika rap. Mä taisin keksiä sen nimen sille, niin kehitetään tää joo. Koko logo sille. Konsepti. Joo. Vito hyvä, mutta joo siis. Ei ole monikroista. Joo, pikkuhiljaa pitää lähteä. Mutta siellä on hyvä meininki just se, että itsekin tykännyt huolella niin se meiningistä. Ja se on just tullut, että tuntuu, että se on semmoinen asia, mitä on tarvinnut tässä pitkään. Tuntuu, että heti jos Suomessa tehdään vaikka jotain, niin kuin, jos on joku jo ei-mies tekemässä räppiä, niin se on heti tietynlaista. Niin oli kiva, että toi oli vaan niin räppiä. Joo. Silleen, että kun mä oon itse... Koska mä tykkään hyvästä räpistä, sukupuolista riippumatta. Nimenomaan. Hyvä siis räppi on hyvä. Se on ehkä se on se erikoisuus sitten, että niin kuin, kun me ollaan ruvettu tekemään, niin
mä oon ite kelannut vaan sitä, että no, et, kunhan on tehdään vaan vitsi hyvää räppiä, niin kuin silleen ihan sama mitä, niin kuin, ei niin kuin, tiedät sä, ihan vaan sen, niin kuin sen puolesta, että mitä sieltä skovee, niin kuin, mitä niistä, mitä me kuunnellaan meidän korvissamme. Se on ihan niin totta. Se on se niin kuin, ajaa, ja se silleen, että niin kuin, Emma tuli Kingsille silleen ekan kerran, että mä voisin kuvitella, että sitäkin jännitti silleen, että tulee johonkin pornokauppakellariin. Tunnistitteko sä siis ennen? Me oltiin tutustuttu Flowssa edeltävänä vuonna. Oliko se siis ainattu ennen kuin te teitte musaa vai vasta sen jälkeen? Joo. Joo. Nice, vittu läppö. Joo. Ja tota, te rupesitte tekemään musaa ja nyt on tullut levy ja susta on tullut varmaan niin kuin ns. Luottotuottaja. Toivottavasti luotto. Ei oo siis vissiin, me ollaan tehty kaikki sun biisit. Joo. Mimmonen levy tulos? Ihan vitun hyvä. Kannattaa venää olla. Ihan vitun hyvä. Siis silleen, että Emmas, mä oon henkilökohtaisesti päässyt nimenomaan niin kuin tekemään just sellaista rappia, kun mä, tai sellainen niin kuin, että musta ei tunnu siltä, että mä tuotan ketään muuta. Joo. Tiedätkö sitä niin kuin, että meidän niin kuin, kaikki mitä me toivotaan sieltä musalta on jotenkin samaa. Sitä, joo, joo. Niin kuin musta tuntui niin kuin silleen, heti ekasta biisistä musta tuntui siltä, että niin kuin mä tekisin omaa biisiä. Niin. Ja se on siis niin kuin uniikki kokemus. No, tämähän on vitun leija, koska sitten jättää saman vision, niin ei tarvitse koko ajan selitellä tai tiedäkö olla sillain, että joo, tein nyt tälleen. Mä uskon muutenkin telepatiaa. Se on muutenkin siis, joo, mutta se on oikeasti siis. Ja varsinkin jos klikkaa, niin telepatia toimii, mutta vittu niin. Musta tuntuu, tiedäkö, että tosi usein kerrassa, jos tekee vaikka musaa, niin sitä jotenkin itse luulee, että kyllä toi ymmärtää, mitä mä tarkoitan. Ei se kyllä ymmärrä. Niin. Tiedäkö, että kyllä se tosi usein, että on aika uniikki, että tiedäkö, pystyy tollain niin kuin tekemään jotain ja luottaa siihen, että se toinenkin tiedäkö, tykkää. Joo. Ja tietenkin se on sitten niinku sit silleen ehkä just se, että ei se ole vaan siis sitä, että niinku sit me ei kommunikoida, vaan siis nimenomaan. Mutta me ollaan kyllä Emmankaan. Musta tuntuu, että silleen me ollaan aletty just siitä, että me ollaan valtu silleen, että me vaan tehdään. Ja sitten niinku me ollaan eskaloiduttu siihen, että nimenomaan sen sijaan, että me niinku vaihdettaisiin jotain, tiedätkö, taajuuksia niinku silleen muilla tasoilla, niin tänä päivänä me vaan koetetaan saada se kaikki siihen niinku biisiin. Joo. Silleen, pitää saada tota Emma tänne, jos duunetaan vielä joskus tota räppijakso, semmoinen freestyle-jakso. Niin, katsotaan se lähtisikö se freestyle. Se voisi läppää. Ei voisi kirjoittaakin. Niin. Se on niin deep. Mutta joo, sillä on hyvä meininki. Mä haluaisin nähdä jotain sen liveitä, ehkä musta tuntuu, että mä en ole ehkä niin. Törmännyt mihinkään vielä. Ei se ole hirveästi vielä ollutkaan missään. Se oli ihan KPC-touri. Joo. Megatouri. Joo. Vittu chilli. Todellakin. Ehkä sen jälkeen ei tarvikaan esiintyä missään pikku räkälöissä hetkeissä. Niin. Mutta mä ymmärrän myös, mä oon jutellut kanssa, kun kysynyt kanssa, mä taisin kysyä sitä sinne irtoaksi pieniinkin keikalle. Niin sit tota, mä ymmärsin just, että se keskittyy musan tekemiseen nyt. Varmaan näin on. Varmaan vois kuvitella, että kun levy on pihalla, niin ehkä on enemmän keikkojakin tulossa, mitä vois mennä kattelemaan. Saletisti. Saletisti, joo. Mut joo, eli toi levy on tulossa, Valta tuottaa. Koska on tulossa potentiaalisesti MA-levy? Alku vai loppuvuodesta? Alku. Noniin. Sitten venailessa. Mitäs muuta sä oot duunaillut? Tossakin on aika paljon jo. Tässä on, mä elän rehellisesti tällä hetkellä vähän silleen, että sä tunti kerrallaan melkein lifea just silleen, että mä oon tulos sieltä studioilta, mä oon varmaan menossa tosiaan nyt, kun mä katson tosta luuria, mä katson, että onks mulla uusi studio, mitä mä rupean rakentaa tänään illalla. Rupeeks mä säätään kamoja sinne vielä tänään vai miten, ja sitten yöllä varmaan masteroin sitä edunlevyä ja huomenna jatkuu sitten taas. Mut kyllähän aina on aikaa välissä käydä Kalliossa aamusilla. Ehdottomasti. Ennen kuin lähdet sinne studiolle, jos lähdetään käymään Kallis nopea piupaa. Mutta tota, mä haluaisin niinku just kiittää sua siitä, että sä oot tullut tänne vieraaksi. Sulla on pitkä tota, niinku tekemisen meininki, historia takana. Musta tuntuu, että sun pitää tulla seuraavalle kaudelle heittää lisää, koska sä oot semmonen tyyppi, joka tarvii kyllä oikeasti jonkun 6 tunnin jakso. Ei oo. Sulla on paljon kerrottavaa ja sun kanssa on kiva jauhaa. On kiva kuulla, että sun tuottamiset etenee joka kerta. Niin. Ne ainakaan meikin alaspäin, että vaikka olisit vaikka et olisikään sainattuna millekään labelille, että vakkarit tuottajana, niin suunta on aina ylöspäin, että duuni ei tule onneksi koko ajan, tai ainakin siltä se kuulostaa. Big bless. Teet hyvää duunia,
kiva, että sä lähdet aina kaikkiin mielenosoituksiin, tiedätkö? Ja sä olit silloin valtauksessakin olit miksaamassa, tiedätkö? Sä olit siinä Suvilahti-hommassa, sä olit siellä tuottamassa sitä, niin kuin sitä miksauspuolta siellä. Ja sä oot aina, tiedätkö, supertyyppiä. Sä olet Jaakko Kesun se klippi aiheesta. Ei niin, joo, totta. Tai sä olet Skedepätkä. Joo, joo. Sä olet Jaakko Kesun muutuva. Toi tota... Mut muutenkin, no on kiva. Älä ikinä muutu, ei. Duuna sun shittii. Mä teen parhaani ja siis silleen, että niinku, tääkin oli yllättävän mun mielestä hyvä läpileikkaus, tiedätkö, silleen. Niin kuin oli. Oltais voitu mennä vielä diipimmäksi, tiedätkö, mun mielestä, mutta tota, tiedätkö, just sillä niin kuin, että musta tuntuu, että siitä olisi tullut niin pitkä. Kun tullut, mä halusin vaan, tiedätkö, että jengi saa tietää ainakin, että ketä kaikkia sä oot niin kuin ollut tuottamassa ja kiedenkaan. Ja. Mutta joo, kyllä tuossa tuli hyvin. Toivottavasti siis kans niinku tuotannon, toivottavasti mä saan studio säädetty ja pidettyä sen, että sä nyt niinku joulun jälkeen vielä, niin, niin voi jatkaa kans ja tälle shoutout Patsku ja Salli meinaa, jos ne jeesaa nyt kameran roudaamisessa. Pakko niin ei ole jeesaa, kun sä shoutouttaisit. Tässä kohtaa ei enää perään niitä. Hei, tsekakkaa Valde IG, mikä sun IG on? Valdemoni. Valdemoni. Sinne tulee varmaan juttuja, mitä on tullut tuotettua potentiaalisesti ehkä tästä jaksosta inspiroituina. Valde rupeaa jopa somettaa enemmän. You never know. Broidi, musta tuntuu siltä, että... Katoat eteneeksi. You never know. Siis silleen en mä oikeesti, mä oon tosi voinut postaa siis näitä tuotantoikaa mihinkään. No, ei sillä ole väliä. Legit, siis sä äijä inspiroit mua niin paljon siihen, että niinku se some voisi olla vaan arkinen niinku... Tiedätkö, heijastus omaa elämää sinne. Että mä haluaisinkin pitää sen mun profiili, IG-profiili vaikka sillä, että se näyttää enemmän multa henkilönä vaikka joka päivä mieluummin, kuin että se olisi just silleen, tiedätkö, brändiprofiili tai vastaavaa. Johtuen ehkä siitä, että silloin, tiedätkö, joskus sitä on kans pitänyt silleen niin kuin promomestana. Joo, joo, joo. Ja sit on kelannut siitä silleen, että no, en mä halua olla mikään promo, ei, ja mä haluan vaan, tiedätkö, niin kuin joo, joo, joo. Elää lifea, ja tiedätkö, silleen, sitten sen lisäksi niin kuin, sitten toi bisnespuoli, tai joku bisnespuoli tai joku tällainen, että siis rahaa mun pitää oppia tekemään, se on fakta. Ja siis silleen, että ylipäätään niin kuin, energia, aika, raha, meidän ainoat oikeat resurssit, niin mun pitää oppia handlaa kyllä niitä silleen. Se on mun 2024 niin kuin, silleen muuvi, että ei ole koko aikaa brokeas. Se on varmaan aika monen. Mä toivon, että itsekin saisi vähän rahetta ensi vuonna. Toivotaan kaikille vähän rahetta. Ei liikaa, mutta sopivasti. Ei kun niin paljon, kun ei rahaa tästä maailmasta lopu. No se on kyllä totta. Vitusti massia kaikille. Kyllä, kaikki rahat kaikille. Niin kuin kaikki, jotka sitä tarvii, bro. Se on ihan totta. Se on ihan totta. Pitäisikö heittää vielä lopuksi, tiedätkö, jotain shoutoutteja, mitä sä haluat? Tsekakkaa just noi projektit, Edun projekti tulossa, missä on Valde tuottamassa. Sitten on MA-levy tulossa. No. Molemmat varmasti tosi shoutout kiinnostavia erilaisia. Missä näin? Paljon aamuset. Jee. Yeah. Shoutout Kelmi Helmi sohvalle. Shoutout. Kaikki, jotka katsoo tätä klippiä jostain syystä tänne asti, koska silleen, että mä oletan, että jengi, jotka chiigaa tätä nyt vielä kaikkien näiden tuntien jälkeen, on varmaan tuttu jo entuudestaan, niin tota, terveisiä. Mä en oo kattonut kameraa varmaan oikeastaan koko jakson aikana myöskään, niin tota, nähdään. Sitten kun nähdään, niin nähdään. Shoutout kaikille frendeille ja puolitutuille ja epätutuille, ei tulevaisuuden tutuille, tiedätkö, ketä kyllä jaksaa katsoa ja supportaa tätä. Tiedätkö, ollut tosi kiva. Mäkin aina välillä luulin, että kukaan ei kaito näitä, koska mä lähden sillä asetelmalla, että tehdään tätä vaan niin kuin, tiedätkö, sen kiinnostuksen vuoksi ja kiinnostava tutustuu vieraaseen ja bla bla bla. Mutta sitten kun saa palautetta ihmisillekin, että ei tunne, sitten tulee sellainen fiilis, että ei, totta, tämä on netissä. Tiedätkö, se on kiva. Shoutout kaikille, joka jaksaa katsoa näin pitkälle. Kattokaa myös muutkin Kalle Aamus-jaksot. On ollut Anselmiä, on ollut Andyä, Elmulta, on ollut Kuuskulmaa, on ollut Freestylea, unohdinko mä jonkun. Potentiaalisesti ehkä tota, Andy. Eikö sano? Se tuli. Potentiaalisesti yritetään saada vielä sitä Good Boys-jaksoa joskus pihalle. Mä en halua luovuttaa sen kanssa, että se oli kiva jakso kanssa. Mutta jos ei, niin tehdään uusi joskus. Ehdottakaa vieraita. Menkää myös tsekkaan se toinen ohjelma-asio Mestoilla. Tulee uusia keikkamestoja. Ihan varmasti, mihin mennään tekemään. Pistäkää kommentteja, jos joku haluaa johonkin tiettyyn mestaan. Olisi kiva käydä jossain pohjoisessa. Olisi kiva lähteä Viroon keikalle. Olisi kiva lähteä, tiedätkö, johonkin. Olisiko lähteä Viroon ihan muuten vaan? Siis miksei? Tsekkaa Marokon räppiskene. Joo. Svitun läppä. Kyllä niitä löytyy. Kyllä me keksitään vielä. Pitää saada vaan, tiedätkö,
hyvä tota game plani ensi vuodelle, niin kyllä tota kaikki lähtee hyvin, tiedätkö. Mut joo, kiitoksia Valta, kun tulit mestoille. Mä oon tosi kiitollinen. Tsekakkaa IG, tää ei oo tuottanut vaikka mitä. Tsekakkaa rapit, tsekakkaa kaikki homit, mitkä ne entropattiin kuuskulmasta Jaroa ja siitä kaikki siltä väliltä. Ja kaikki, ketä on tulossa tuottaa, tai tota, ketä on tulossa musaa, ketä Valta tuottaa, jolta on tulossa musaa. Olipa vaikea lause. Mut joo, kiitoksia. Joulu season. Rakkautta kaikille, paljon rauhaa ja rakkautta. Nauttikaa, olkaa ystävällisiä toisillenne. Mä oon Nisse Main, nää oli Kallio Aamoset. Yeah. Love.